Mä oon aina ajatellut, että mä haluan, että mun lapsi löytää oman rakkaan lajin. Ja sitten mä Inkan tänne sain yhteen ryhmään ja se oli kyllä aika mieletön, koska se oli varmaan kolmas kerta, kun hän tuli treeneistä ja sanoi, että äiti, että mä en lopeta tätä ikinä. Se on tosi mielenkiintoista, miten vanhemman rooli muuttuu ja sitä ei oikeastaan itse edes silloin nuorempana ymmärtänyt. Silloin se oli enemmän sitä, että mä pidin arjesta huolta, katsoin, että treeneihin mennään ja koitin hoitaa, että on syönyt. Ja pienempän se oli enemmän just sitä, että pää enemmän paikallaan ja keskivartalo tiukkana ja semmoista niinku, vähän niin kuin NS-pinnallisempaa. Mutta sitten mikä vanhemmaksi tulee ja varmaan myös mitä vähemmän äitillä enää niin kuin sanotaan mun tekniikoista, niin se on mennyt enemmän semmoiseen niin kuin henkiseen niin kuin tukemiseen ja semmoiseen niin kuin tsemppaamiseen. 14-15 vuoden ikäisenä, niin sitten siinä tapahtui semmoinen mahtava käänne, että Inkan oma motivaatio tietyllä tapaa niin kuin heräs ja Inka itse rupesi ottamaan vastuuta siitä omasta tekemisestään. Ja siinä vaiheessa niin kuin itse vanhempana huomasi, että sen sijaan, että sä ootkin siinä niin kuin vetämässä ja tukemassa ja pitämässä sitä lasta siinä harrastuksessa, niin sä pystyit siirtymään siihen sivulle tietyllä tapaa kanssakulkijaksi. Ja se on niin kuin ehkä mä ajattelen tällä hetkellä mun rooli. Jos niin kuin mullakin niin kuin äiti olisi niin kuin tänä vuonna alkanut kiinnostua, niin se olisi ollut tosi vaikeampi niin kuin lähteä siitä kertoa ja avaamaan, mutta sitten kun on ollut ja pitkään semmoista niin kuin ollut niin kuin mukana ja vienyt ihan vaan treeneihin ja tämmöinen, niin kuin, että no miten meni treenit, niin sitten se niin kuin rakentuu sitten semmoinen, että se on vähän semmoinen niin kuin yhteinenkin juttu. Musta on ihana ottaa niin kuin askel taaksepäin ja nauttia siitä, että hän tekee sitä itse ja itselleen ja niitä omia tavoitteitaan kohti. Kaikki kisat ja kaikki treenit mielelläni kattoisin ja ihan nauttisin siitä, että on tämmöinen mahtava laji ja oma tekeminen löytynyt. Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan Suomen olympiakomitean tuottamaa Kasvata urheilijaksi vanhempainiltaa. Suomen olympiakomitea on valtakunnallinen liikunta- ja urheilujärjestö, joka toimii sen hyväksi, että suomalaiset liikkuisivat enemmän ja että suomalaiset urheiluseurat ja huippu-urheilijat menestyisivät. Tuossa alkuvideolla nähtiin ja kuultiin jo maistiaisia tämän päivän vanhempainillan teemoista, joka on siis vanhempien rooli urheilijaksi kasvattamisessa. Urheilijan polku on pitkä, joskus se on jopa elämän mittainen ja yleensä se alkaa sieltä ruohonjuuritasolta paikallisesta seurasta ja johtaa sieltä sitten urheiluakatemioihin myöhemmin ehkä ammattilaiskentille saakka. Yhtä kaikki sen pitkän polun varrella kodin ja vanhempien merkitys on koko matkan ajan erittäin suuri. Me kaikki urheilevien lasten vanhemmat mietimme varmaan usein, että kuinka voisimme tukea omia lapsiamme paremmin siinä, että he voisivat ilon ja innostuksen ilmapiirissä tavoitella omia unelmiaan ja mitata omia rajojaan riippumatta siitä, että mille tasolle se lopulta sitten johtaakin. Tähän aiheeseen me pureudumme tänään monien teemojen kautta, joita ovat muun muassa motivaation synnyttäminen, urheilullisen elämäntavan tukeminen, kilpailullisuuden kysymykset ja myös kaksoisuran rakentaminen. Näitä asioita lähdetään tarkastelemaan aivan juuri nyt, joten tervetuloa mukaan. Ilta Olympiakomitean urheiluakatemiaohjelman asiantuntija Laura Tastin kanssa. Laura, tervetuloa. Kiitos. Laura, Olympiakomitea on julkaissut äskettäin urheilijoiden vanhemmille suunnatun materiaalipaketin. Kerro vähän sen sisällöistä ja tavoitteista ja työstä sen taustalla.
Joo, me ollaan haluttu luoda materiaalia ja sisältöjä urheilevien nuorten vanhemmille ja oikeastaan juuri tähän tarpeeseen, mitä tässä aiemmin kuvasit. Eli kutsua meitä kaikkia siihen yhteisen työn äärelle ja yhteistä ymmärrystä rakentamaan, että miten me voitaisiin niitä nuoria parhaiten tukea siinä heidän urheiluurallaan tai urheiluunelmiaan tavoiteltaessaan. No, millä tavoin tämä tuore materiaali poikkeaa sitten aiemmasta materiaalista, mitä ehkä on tämän aiheen ympärillä julkaistu? No, ehkä voisi kuvata näin, että tätä työtä varten me ollaan koottu aika laaja asiantuntijajoukko luomaan sitä taustatietoa ja materiaalia suoraan vanhemmille ja sitä kautta ehkä tukemaan sitten sitä kasvatustyötä, mitä vanhemmat siellä jokapäiväisessä arjessa tekee. Sen lisäksi, tai oikeastaan sitä ennen, niin me ollaan tehty aika paljon sisältöjä valmentajille ja myös nuorille itselleen. Eli on kasvata urheilijaksi sisältöjä tehty yläkouluikäisille nuorille ja nyt myös siitä edespäin urheiluoppilaitosten käytössä on myös sitten kehity huippu-urheilijaksi harjoituskirjoja. Ja oikeastaan näiden ikään kuin pariksi sinne vanhempien työhön niin on nyt myös tätä sisältöä tarjolla. Tuossa vähän puhuit noista ikäryhmistä jo, mutta minkä ikäisten lasten ja nuorten vanhemmille tämä uusi materiaali on ensisijaisesti suunnattu ja mikä on se syy, miksi jokaisen nuoren vanhemman kannattaisi tutustua tähän materiaaliin? No, ehkä noin keskimäärin voisi sanoa, että on nuorille, ehkä noin yläkouluikäisille, mutta vähän lajista riippuen, niin urheilijan poluthan on vähän erilaisia. Jossain ne panostuksen vuodet on vähän aiemmin ja jossain ehkä sitten vähän myöhemmin ehkä vasta valitaan sitä lajia. Eli noin keskimäärin siinä vaiheessa, kun nuori ehkä alkaa tavoittelemaan niitä urheiluunelmia, niin siihen vaiheeseen niin tästä saa kyllä tukea sitten vanhempi siihen omaankin ehkä niin kuin kasvuun ja kehitykseen, mitä vanhemmana pääsee sitten tekemään. Eli tuoretta materiaalia on tarjolla. Kerro vielä, mistä tätä materiaalia voi hankkia tai tilata. Eli tämän päivän jälkeen se löytyy Olympiakomitean nettisivuilta ihan vapaasti ladattavissa. Ja sitten myös syksyn aikana tulee urheiluakatemiat järjestelemään tilaisuuksia, joiden kautta tätä materiaalia saa, mutta myös niin, että siellä sitten vielä varsinaisesti käytännön tasolla päästään pureutumaan näihin samoihin teemoihin, mistä tänäänkin sitten kuullaan. Kiitoksia Laura ja nyt on aika sitten lähteä pureutumaan näihin tärkeisiin teemoihin keskustelun kautta. Kiitos. Kiitos. Niin, ja seuraavaksi lähdetään sitten keskustelemaan näistä teemoista aiheesta todellisten asiantuntijoiden voimin. Keskustelijat tänä iltana täällä ovat henkilöitä, jotka ovat eri rooleissa kokeneet sen, mitä merkitystä kodilla ja vanhemmilla on lasten urheiluuralle. Meillä on täällä studiossa paikalla 4 henkilöä, mutta etäyhteyden kautta mukaan on liittynyt myös Outi Aaressola. Outi on kilpa- ja huippu-urheilun tutkimuskeskuksen erikoistutkija, joka on väitöstutkimuksessaan tarkastellut myös vanhempien merkitystä nuorten urheilijoiden urapolulla ja ollut viimeksi muun muassa toteuttamassa kyselyä urheiluyläkoululaisten vanhemmille. Tervetuloa Outi. Ja studiossa paikalla meillä on sitten Sean Huff, koripalloilija, jonka kaksoisurapolku alkoi Jakomäen ala-asteelta ja jatkui sitten Mäkelärinteen urheilulukion kautta Yhdysvaltojen yliopistosarjan Valparaison yliopistoon ja sieltä 11 vuoden mittaiselle ammattipelaajan uralle Kreikkaan, Italiaan, Ranskaan ja Saksaan. Ja Sean on edustanut Suomea miesten maajoukkuetasolla kohta 17 vuotta ja lähtenyt mukaan myös kunnallispolitiikkaan. Tavoitteena on vaikuttaa lasten ja nuorten liikuntaan liittyviin asioihin. Ja Seanilla itsellään on myös 2 lasta. Tervetuloa Sean Huff. Kiitos. Ja sitten Seanin vieressä täällä Anna-Liisa Tilus. Voisiko sanoa TV:stä tuttu TV-kuuluttaja, mutta erityisesti myös futisäiti, eli Huuhkajissa esiintyneiden Leo ja Sauli Väisäsen äiti. Molemmat pojat siis ammattijalkapalloilijoita ja Anna-Liisalla oma taustaa myös urheilusta, yleisurheilusta ja lentopallosta. Tervetuloa. Kiitos. Itse en ole edustanut maata kuin kruunupäässä Jenkeissä 84. Jonkinlainen urheilusuoritus sekin siis. Ja sitten Reijo Jylhä, Lapin urheiluakatemian huippu-urheilukoordinaattori, entinen maastohiidon päävalmentaja ja myös entisen huippu-urheilijan Martti Jylhän isä. Tervetuloa Reijo. Kiitos.
Ja sitten Saara Kuusinen, voimisteluseura Lahjan tyttöjen valmennuspäällikkö. Ja Saaran valmennusfilosofiassa perheet ja vanhemmat ovat systemaattisia kasvatuskumppaneita ja toiminnan ytimessä on seuran arvojen ja eettisten periaatteiden vieminen käytäntöön ja urheilemisen arkeen. Saaran osaamista kouluttajana ja sparrarina on hyödynnetty myös Olympiakomitean toiminnassa ja tänään kuulemme sinun ajatuksiasi myös lisää. Tervetuloa. Ja tällä kokoonpanolla lähdetään sitten liikkeelle tuossa avausvideossakin olleiden teemojen ääreen, eli ilon ja innostuksen synnyttämiseen. Ensimmäisenä teemana siis ilo, innostus ja sen synnyttäminen ja syntyminen lasten urheilussa. Mistä oikeastaan syntyy motivaatio urheiluun? Mistä tulee se kipinä, josta kaikki alkaa? Mitkä on ne ensimmäiset tunnetason kokemukset, jotka kantaa parhaimmillaan läpi koko loppuelämän? Mä haluaisin aloittaa sillä, että kysyn teiltä, että mistä teidän oma kipinä liikunta ja urheiluun syntyi? Sean Huff, jos sä vaikka aloitat. No, mä haluaisin uskoa, että ihmisenä niin me synnytään sille, että me halutaan liikkua. Jos sä katsot ihan pieniä lapsia, niin haluaa oppia kävelemään tosi nopein, haluaa juosta joka paikkaa. Ja mä uskon, että sen jälkeen se on siitä, niin kuin, että tavallaan että sä löydät sen asian, mikä on sulle niin kuin, se liike, mitä sä haluat tehdä. Ja mulle se oli koripallo. Ja se, mitä mä muistan, millä se kipinä alkoi, oli 96, kun mä katsoin Michael Jordanin finaaleissa NBA:ssa ja sitten minikoreihin. Koitettiin 2 tuntia saada donkkiin menemään minikoreihin. Sitten kun se meni, niin koitettiin vielä toista 2 tuntia ja katsoin, että meneekö uudestaan. Tämä oli ehkä niinku mulle se kipinä alkoi tälle koripallolle. Entä Anna-Liisa? Joo, kyllä mä niinku aloitan tuosta samasta, että kyllä se täytyy tulla jo syntymästä se halu liikkua, mutta mulle se varmaan tapahtui siellä Himangan urheilukentällä Pohjanmaalla, pienen maalaiskunnan urheilukentällä. Mä olin joku 8-9-vuotias, jossa järjestettiin ikäkausiurheilu, yleisurheilukilpailuja ja sieltä löytyi kivat kaverit ja hyvät valmentajat ja sitä jatkettiinkin sitten sitä yleisurheilua tuonne A-tyttöjen SM-viesteihin saakka silloin. Entä Reijo Jylhä, sinä hieman sieltä samoilta seuduilta kotoisin, mistä sinun kipinäsi syntyi? No mä pistän vähän paremmaksi kuin nämä edelliset puhujat siinä, että mulle se kipinä tuli siitä, kun äiti ajoi polkupyörällä synnytyslaitoksessa. Mulla se tuli jo ennen kuin syntymää, että sieltä lähti se liikkeelle. Ja mä haluan korjata, kun äiti viimeksi on sanoi mulle, että kun mä olin sanonut, että äidin mainosta ei tullut mitään, niin ehkä se toinen tuli sieltä se kipinästä siihen. Ja sitten kolmantena tuli tämä Halsua Himanka, jotka on naapuripitäjiä, Keski-Pohjanmaalla pieniä pitäjiä, niin ihan samalla tavalla intohimosta urheilua, ei paljon muuta ollut kuin urheilun tekemistä, niin sieltä se lähti pieneltä paikkakunnalta. Monta lajia ja kaikissa lajeissa piti olla tekemässä, että ehkä se vaikutti siihen, että tuli valmentaja eikä urheilija, että enempi oli niin kuin se sitten suuntautui niiden monen lajien kautta siihen valmentamiseen. Entä Saara? Mä oon mennyt 3-vuotiaana äidin kanssa perheliikuntaa ja sieltä sitten innostunut. Ja tosiaan ehkä sellaista kipinän yksittäistä hetkeä ei ole tullut, vaan mulla on ollut aina selvää se, että mä haluan voimistella. Ja se, mä en ole ikinä niinku edes ajatellut sellaista vaihtoehtoa, että se jotenkin loppuisi jossain kohtaa. Että se on niinku ollut sellainen selkeä mulle, että sitä tehdään niinku läpi elämän. Mutta sellainen iso käännekohta mulle oli se, kun noin 30-vuotiaana mä yhtäkkiä mulla kipinä syttyi siihen, että mä haluankin tehdä tätä ihan niinku työurana. Et se oli sellainen, mitä mä en ollut ehkä ihan ajatellut. Mutta sitten mä tajusin, että mä pystyn niinku sitä omaa voimistelijataustaa ja omaa valmentajauraa ja opintoja, työuraa, että sehän kaikki niin kun on vienyt mua kohti sitä, että mä toimin nyt urheiluyhteisössä, mikä on niin kun todella innostava yhteisö toimia. No entä sitten siellä linjoilla, Outi, mistä sinun kipinäsi liikunta ja urheilu lähti? Joo, mä olen lähtenyt naapurin parhaan kaverini matkassa futikseen 7-vuotiaana mukaan ja se on ollut varmaan sitten sellainen niin kuin sosiaaliselle ja touhukkaalle lapselle hyvä ympäristö ja siellä on sitten viihtynyt joukkuepelien parissa ja ehkä urheilu liittyy yleisesti sellainen niin kuin draama ja jännitys ja sellainen, joka sitten viehättää edelleen. Kiitos näistä hienoista muistoista tähän alkuun ja Outi, kun pääsit ääneen, tuo kipinä on johdattanut sinut tutkijaksi liikunnan ja urheilun pariin. Sinä olet
perehtynyt tähän tämän illan keskusteluaiheeseen, erityisesti vanhempien rooliin urheiluuran muodostumisessa, niin kerrotko vähän, että mikä on vanhempien kodin rooli noin tieteen ja tutkimuksen valossa? Joo, kiitos. No ehkä yleisesti sanon heti ensin, että urheiluuraa, urheilijakehitystä, urheilijaksi kasvamista on tutkittu jo pitkään ja tietysti voittopuolisesti on oltu kiinnostuneita siitä harjoittelusta ja sen merkityksestä urheilijaksi kehittymisessä. Mutta sitten myöhemmin on kiinnostuttu näistä erilaisista sosiaalisista tekijöistä ja siinä sitten yhteydessä myös vanhemmista. Ja jos nyt ajattelee niin kuin urheilijuutta niin kuin kasvatuksen kasvun kautta, niin sittenhän on ihan ilmiselvää, että vanhemmat on siinä tärkeässä roolissa. Ja itse olen siis väitöstutkimuksessa kanssa tarkastellut nuoria urheilijoita, tavoitteellisia urheilijoita ja vanhempien roolia siinä taustalla. Ja ensinnä voisi sanoa, että monen urheilevan nuoren taustalla on vanhemmat, joilla itsellä on joku urheilutausta. Eli vanhemmat sitten sosiaalistavat lapsiaan, kasvattaa lapsiaan niin kuin sellaisiin asioihin, jotka on heille itselle tärkeitä, ja se on tietysti ihan luonnollista, ja varmaan siellä linjojen päässä on paljon, paljon myös sellaisia vanhempia, joilla itsellä urheilutaustaa on. Mutta sitten vanhemmat osallistuu sitten ihan tekemisenä monella tavalla siihen urheilevan lapsen tai nuoren harrastukseen, ja useinhan puhutaan paljon tästä kuljeta, kustanna, kannusta sloganista, ja ne onkin tärkeitä asioita, mutta sitten vanhemmat toimii myös monella muulla tapaa siellä taustalla, että huolehditaan varusteista, hankitaan niitä, pestään pyykkiä, laitetaan ruokaa, ollaan ylipäätään kiinnostuneita siitä harrastuksesta, ehkä siitä lajista, urheilusta ylipäätään, seurataan sitä mediasta, keskustellaan siitä. Monet vanhemmat on jotenkin mukana siinä seuratoiminnassa, jossakin organisoitiin tehtävissä mahdollistamassa sitä, ja osa vanhemmista sitten, pieni osa myös ihan valmentaa itse. Me tässä tehtiin vuosi sitten noin niin urheiluyläkoulutoiminnan arvioinnin yhteydessä kysely vanhemmille ja pyydettiin heitä vähän niin kuin näkemyksiä siitä urheiluyläkoulutoiminnasta ja sen urheilevan nuoren urheilusta ylipäätään. Ja aika lailla puolet vanhemmista oli sitä mieltä, että se nuoren urheiluharrastus vie niiltä vanhemmiltakin aika paljon aikaa ja voimia. Eli osa osallistuu tosi intensiivisesti ja osa sitten vähän vähemmän intensiivisesti tietysti perhetilanteesta ja siitä nuoresta ja lajistakin riippuu. Että lajeillakin on niin kuin erilaisia profiileita siinä, että missä, kuinka paljon vanhempia tarvitaan siihen niin kuin harrastuksen tueksi ja millä tavalla vanhemmat on siinä mukana. Mutta ehkä noin yleisesti voisi sanoa, että ne asiat, joita vanhemmat, tai mitkä on tärkeitä siinä urheilevan nuoren vanhemmuudessa, niin on niitä voittopuolisesti ihan niitä samoja asioita, mitkä on tärkeitä vanhemmuudessa yleensäkin. Eli kyllähän vanhemmat osallistuu lastensa nuorten elämään ja on siitä kiinnostuneita ja on siinä rinnalla tekemässä asioita. Ja urheilu on sitten yksi tämmöinen elämänalue ja ehkä siinä urheilussa on nyt sitten semmoisia joitain omia erityispiirteitä, joihin sitten tänään kuullaan vähän näkökulmia ja vinkkejä. Kiitos Outi tästä taustatuksesta. Mitäs ajatuksia teille muille herää, kun kuuntelitte näitä tutkimushavaintoja? Mitä käytännön kokemuksia urheiluuralle motivoinnista teillä on? Onko se ollut sitä kuljettamista, kustantamista ja kannustamista vai paljon muutakin? Anna-Liisa, sulla on siellä ollut ainakin futispoikia kotona. On ollut, on kustannettu, on kuljetettu ja kannustettu, on lohdutettu, on huolehdittu, on eletty mukana sitä kaikkea. Että niin kuin, muistan sellaisia aikoja, kun jotkut ystävättäret, joilla ei vielä ollut tämän ikäisiä lapsia, niin ihmetteli, että miten sä oot aina siellä jossain treeneissä, aina jossain turnauksissa kentän laidalla. Että eikö sä koe, että sä menetät jotain? Mä sanoin, että en mä koe menettäväni jotain, tämä on mun oma valinta, että niin mä halusin olla siellä, missä mun lapset harrastaa, mä halusin tietää, kenen kanssa he harrastaa. Ja
ja mitä tekevätkin siellä. Et, se on sellaista, se oli meidän elämää. Iloisia muistoja. Mitä ajatuksia muille herää? Reijo, sulla myös kasvattaminen huippu-urheilijaksi on tapahtunut. Mitä muistikuvia siitä on? No, mä en kyllä itseni on ulkoistanut aika lailla tuosta asiasta. Sillä tavalla, että ensinnäkin vaimo silloin huolehti varmasti tuosta osuudesta, mistä Anna-Liisa kertoi, koska mä olin itse silloin valmentajana aika tiukasti pois paljon kotoa. Ja sitten toisaalta meillä on ollut, ehkä se kipinä on tullut osaltaan siitä, että meillä on ollut tosi paljon lastenhoitajina kotona urheilijoita. Eli mä oon omia valmennettavieni rekrytoinut lastenhoitajaksi kotiin tosi paljon, että se niin kuin tavallaan siellä on ollut aina huippu-urheilijoita meillä kotona, jotka on ainakin tullut huippu-urheilijaksi hoitamassa meidän lapsia, että ehkä sitä kautta on niin kuin tällä tavalla vähän ulkoistanut itsensä sitä kuitenkin. Mm. No Sean, sulla on tällä hetkellä tilanne päällä niin sanotusti siellä kotona, niin mitä siellä tapahtuu? No siis mä koitan peilaa siihen itse, kun mä olin pieni, niin kyllä mä sanoin, että se motivaatio se urheilu, että kyllä se täytyy lähteä niin kuin itsestään, niin kuin jos valitaan laji ja mietitään, niin kuin, että mitä tekee. Et mäkin koittanut enemmän niin kuin, sitten niin kuin omi lapsia, kun ajatellut, koittanut kannustaa, että hei, niin kuin, että te tykkäätte liikkua, tykkäätte juosta, niin olisiko teillä jotain, mitä te haluatte tehdä ja sitten niin kuin ehdottaa lajeja. Yllätys, molemmat harrastaa korista tällä hetkellä, mutta sitä kautta koittanut, että jos se niinku, et niin kauan kuin se motivaatio tulee sit lapsesta itsestään ja hän haluaa tehdä sitä, hän tehdä sitä ja sitten se, niinku, se vanhemman rooli on tavallaan niinku olla se tuki ja niinku luoda se ympäristö, että se on mahdollista ja niinku, se on se, mitä mä yritän tehdä mun omille lapsille. Mä oon kiitollinen omille vanhemmille, että ne loi mulle sen ympäristö, missä se oli mulle mahdollista ja mä pystyin menestyä sen takia, että mulla oli itselläni se motivaatio, että mä halusin pelata. Miten Saara, sulla on valmennuksessa useita lapsia ja nuoria työtä heidän vanhempiensa kanssa myös. Niin. Joo, no tämä mahdollistaminen on ehkä just se avainsana, että siinä yhdessä tehdään niin kun vanhemmat ja valmentajat ja seura siinä niin kun taustalla sitä, että se on tosi tärkeä se niin kun vuorovaikutus siellä meidän vanhempien kanssa ja sillä tavalla, niin kun, että meillä on ne niin kuin tietyllä tavalla vanhempien kanssa se sama päämäärä, se lapsen hyvinvointi ja, tai nuoren hyvinvointi ja sen kasvaminen ja kasvattaminen, että sen yhteispelin löytäminen sieltä on niin kuin todella tärkeää, erityisesti tässä niin kuin nuoruusvaiheessa. Ja kun se saadaan se kipinä sitten sitä syttymään, niin miten sitä pidetään sitten yllä? Tulee varmaan vaikeuksia ja haasteita ja semmoisia tilanteita, että tarvii vähän enemmän sitä motivointia. Toisaalta sitten on niitä hetkiä, että on helppo pitää kipinää yllä, niin mitä keinoja siihen on? Vaikka Sean, sä oot ainoa aktiivihuippu-urheilija tässä joukossa, niin varmaan sunkin uralla on ollut semmoisia hetkiä, että se motivaatio on ollut jollain lailla koetuksella. Mitä tukea sä oot silloin kotoa saanut ja mikä merkitys sillä on ollut? Tämä tuntuu hassut kysymykset, koska mulla ei tavallaan niin kuin, mulla ei niin vahva se mun sisäinen motivaatio sitä urheilukohtaa. Mutta mä sanoisin, että lähtökohtaisesti, jos sulla on nuoria lapsia, esimerkiksi mulla on 8-5-vuotias kotona, et silloin sen niin kuin urheilun tai harrastamisen, mitä ikinä sen on, niin se pitää olla leikkiä ja se pitää olla hauskaa. Ja silloin kun se on leikkiä, niin silloin sä jaksat tehdä sitä ja silloin siihen ei tarvitse motivoida, koska sä et malta odottaa, että milloin mä pääsen leikkiin, milloin mä pääsen leikkiin taas. Ja se on, niinku, se, on se, niinku, se mun into tässä niinku, koriksessa ja miksi mä pelaan korista vieläkin on se, että mulle tulee se palo. Niinku, että mä oon silleen, niinku, jossain vaiheessa kesää, kun kausi on loppunut, mä oon silleen, että vitsi, nyt niinku, pitää päästä pelaamaan, pitää päästä heittelemään, pitää päästä juoksemaan, pyöräilemään, jotain pitää päästä tekemään, että mulle tulee semmoinen kutina, että mä pääsen. Ja sitä ei voi tavallaan niinku, ulkoisilla tekijöillä, sä et pysty niinku, luoda sitä, ainoa niin kuin mä palaan tähän takaisin, varmaan tuu palaa uudestaan, että se on se ympäristö, minkä sä voit luoda ja tehdä sen mahdolliseksi sille nuorelle. Reijo, sulla oli tuosta toimintaympäristöstä ja siitä ympäristön vaikutuksesta hyviä näkemyksiä tuossa, kun etukäteen juteltiin, niin mitä ajatuksia tämä herättää? No, mä oon niinku, siinä vaiheessa, kun lapset on ollut meillä pieniä, niin me ollaan eletty aika poikkeuksellisessa ympäristössä, eli mä suuttiin urheiluopiston alueella. Eli ensimmäiset, niin kuin Martti oli ensimmäiset 7 vuotta asuu urheiluopistolla ja se koki, että hän omistaa sen alueen. Että kaikki, mikä on siellä, niin on minun. Eli mä muistan semmoisiakin jotain tapauksia, että meni johonkin, kun meni korista pelas porukat ja aikuisia miehiä, se oli 5-vuotias ja katsoi, että jotta saa puolet, niin saako tulla pelaamaan. Että se niin kuin, tavallaan se semmoinen ympäristön
vaikutus ja siihen liittyy se, ei se fyysinen ympäristö, mutta myös sitten se sosiaalinen ympäristö. Että, ja mä oon niin kuin samaa mieltä, että ympäristö ohjaa niin kuin kokonaisuudessaan kaikkein eniten. Ja kyllä mä koen sen omassa lapsuudessani ihan samalla tavalla, että kyllä silloinkin se Halsuan pieni ympäristö. Kyllä mä ootin siellä aina siellä lentopallokentän reunalla, että milloin sieltä joku loukkaisi tai joutuisi pois sieltä kentältä. Mä pääsisin itse pelaamaan siellä, jos täysiä joukkueita. Että jotenkin niin kuin semmoinen, että kyttä sitä tilaisuutta päästä siihen mukaan. Vaan mietin tuota kysymyksen siitä motivaatiosta tai sen notkahduksesta, että miten se motivoidaan uudestaan, niin tulee mieleen niin kuin omien kundien futistreeneihin, kun viedään, niin sieltä takapenkiltä saattaa kuulua, että ostatko mulle lätkähanskat, jos mä löydän jostain mukavat. Tai sitten, että jos kun puhuttiin taas tuossa aikaisemmin, että ei pituus lähde kehittymään, ei kasva niin nopeasti kuin muut joukkuekaverit kasvaa, niin kyllähän se motivaatio vähän notkahtaa siinä, niin silloin täytyy käydä niitä keskusteluja, että okei, että nyt on varmaan vähän tasaisempaa, että jos et sä viihdy tuolla, niin mitäs jos lähdettäisiin hakemaan jotain toista kautta sitä. Mutta että ylipäätään, niin kuin, että semmoiset motivaationotkahdukset, niin mun mielestä vanhemman tehtävä on silloin niin kuin puhua myöskin siitä sitouttamisesta, että esimerkiksi treenikausi tai se yksi kausi loppuun, että mennään nyt tämän kauden loppuun, sitten puhutaan uudestaan, että jos sä oot sitten edelleen sitä mieltä, niin sitten voidaan tehdä jotain muuta tai lopettaa. Joo, niin tästä motivaatiosta tosiaan, niin ehkä se, niin kun mä koen, että on tärkeää, että niin kun tunnistetaan myös sen niin kun aaltoileva luonne. Ja ehkä ennakoidaan jo sitä nuoruusvaihetta, että saattaa tulla se olo jossain kohtaa, että onko sitä mun juttu ja näin. Että ei niin kun vanhempina tai valmentajanakaan pelätä sitä, vaan sitten, että olisi se vuorovaikutus jo sillä tasolla, että sit siitä voitaisiin keskustella ja että se ei olisi semmoinen mörkö. Ja niin kuin sillä tavalla niin kuin luoda sitä, että sitten voidaan miettiä erilaisia yksilöllisiä vaihtoehtoja erilaisiin tilanteisiin keskustelun kautta just, että löydetään ratkaisuja. Mutta sillä tavalla, että ehkä niin kuin tiettyyn pisteeseen saakka voi olla juurikin sitä vaan niin kuin lapsuuden intoa leikkiä ja aina mennään treeneihin. Ja sitten ehkä nuoruusvaiheessa saattaa tulla se, että tuleekin muitakin tunteita siihen mukaan, niin silloin ettei tavallaan pelästyttäisi sitä, vaan että se kuuluu myös sen asian pohtiminen. Saanko lyhyesti tuohon kommentoida? Mä tuohon nuoruusvaiheeseen varsinkin, niin kyllä mä niin kuin koen, että siinä vaiheessa se valmentajan merkitys on monesti ihan ratkaiseva. Että kun vanhemmat ei aina pysty niin kuin olla niitä, jotka... Vanhemmat voi olla joskus, että sanot mitä tahansa, niin se on aina väärin. Niin tulee se, että se valmentaja voi olla se ainut auktoriteetti, joka oikeasti niin kuin pystyy sitten kannustamaan sitä nuorta siinä vaiheessa kaikkein eniten parhaiten eteenpäin. Että kyllä... Nuorilla pitää olla hyvät valmentajat, jos se on vaan mahdollista. Joo, ja teki mieli vielä lisätä tai kysyä, että mikä siitä tekee sen mörön? Että miksi jostain negatiivisista niin kuin tekemisestä on vaikea puhua vanhempienkin kanssa, että onko siinä se riski, että vanhemmat onkin toteuttamassa lapsensa kautta jotain omaa unelmaansa? Tuo on mun mielestä hyvä pointti, ja se on hyvä, että sanoit, että se avoin keskustelukulttuuri, se on niin tärkeä se kommunikaatio lasten ja vanhempien välillä, että niinku, et jos se oikeasti niinku ei kiinnosta enää se, mitä se tekee, ei halua, niin kyllä sen pitää pystyä sitten sanoa vanhemmille niinku pelkäämättä sitä, niinku, että se tavallaan niinku pettää sen vanhemman. Ja siinkin se vanhemman rooli on tärkeä, että se on niinku kannustaa enää, se muistaa sanoa, että hei, että niinku, mulle tärkeintä on sun hyvinvointi, ei se, kuinka monta pistettä sä teet tänään, tai että sä juokset parhaimman ajan, tai että kuinka monta maalia sä teet, vaan se, että sulla on kivaa. Niin kauan kun sulla on kivaa, niin mä nautin tästä myös, ja luoda se just se avoin keskustelu sen lapsen väliin. Tässä on tullut nyt hyvää keskustelua tästä leikinomaisuudesta ja siitä alkuvaiheen motivoinnista, ja tämä liittyy oikeastaan tähän kilpailullisuuteen sitten, josta on myös paljon puhuttu tämän asian ympärillä. Monenlaisia näkemyksiä esitetty siitä, että onko nuorena kilpaileminen ja erityisesti tämmöinen tulosorientoitunut kilpaileminen lasten kohdalla hyväksi vai pitäisikö kipinän kilpailemiseen antaa syttyä ikään kuin luonnosta. Ja tiedän, että Outilla on tähänkin painavaa sanottavaa. Outi, mikä sun näkökulma tähän asiaan on? Joo, kiitos. No tämähän on oikein sellainen urheilun niin kuin intohimojen aihe, että miten siihen suhtautua. Ja, no, ehkä lähtökohtaisesti niin kuin
on hyvä jotenkin tunnistaa, että urheiluun tekemisenä kuuluu kilpaileminen ja se on osa sitä urheilua ja niin kuin sillä tavalla se ei ole mikään sellainen niin kuin, no, mörkö tai peikko siinä urheilussa. Ja itsekin kun näitä nuoria urheilijoita haastatellut tutkimuksessa, niin moni heistä niin kuin itsekin pitää itseään kuin kilpailuhenkisenä ja on varmaan sen takia sitten lähtenytkin siihen tavoitteelliseen urheiluun mukaan. No sitten ehkä niin kuin yksilötasolla sitten asia vähän niin kuin mutkistuu sillä tavalla, että olisi ehkä hyvä tunnistaa se, että kaikkihan ei ole niin kuin kiinnostuneita välttämättä juuri siitä kilpailussa niin kuin menestymisestä. Ja jos oikeastaan asiaa ajattelee, niin eihän meillä olekaan mitään järkeä siinä, jos ajatellaan, niin, että vain se menestyminen on tärkeää tai arvokasta, että juoksukilpailussa yksi voittaa ja 30 muuta ei, tai yksi joukkue voittaa sarjaa ja sitten ne 15 muuta ei. Eli urheilussa sitten tietenkin niin kuin on arvokasta se osallistuminen ja ylipäätään sen kehittymisen tavoittelu ja siinä niin kuin toiminnassa mukana oleminen myös. No ehkä sitten näiden nuorten kohdalla, jos nyt puhutaan niistä tavoitteellisista nuorista tässä, niin tärkeää olisi tunnistaa, että mitkä ne on ne nuoren omat tavoitteet. Eli sehän voi olla esimerkiksi vaikka aloituskokoonpanoon pääseminen, ykkösketjuun pääseminen, joku tavoittelee sitten paikkaa maajoukkueessa tai jotakin, että nehän on ihan vaihtelevia ja ehkä se siinä on se semmoinen niin kuin yleensä se kompastuskivi, että vaikka oltaisiin tavoitteellisia, niin sitten ei ehkä aina ihan tunnisteta, että mitkä ne nuoren omat tavoitteet on ja sitten seuralla tai valmentajalla tai vanhemmallakin on saattanut tulla vähän erilaisia tavoitteita. Saara, sulla on laji, jossa kilpailu alkaa jo aika nuorena ja maailmanhuipullakin ollaan aika nuorena, niin mitä ajatuksia tämä sinussa herättää? No just ehkä tämä tosiaan, mikä tuli tässä esille, että se on tosi yksilöllistä, niin kuin sillä tavalla, että miten sen kilpailemisen kokee ja osa kokee just sen tulostavoitteen tosi motivoivana, osa sitten taas kokee sen ahdistavana ja tietyllä tavalla, niin kuin, että se ei ohjaa sitä motivaatioa, vaan että sit pitäisi just valmentajana, vaikka meilläkin on joukkueen laji, niin koittaa löytää niitä niin kuin, sillä tavalla eri tapoja lähestyä sitä asiaa. Mutta lasten kanssa kyllä meillä ainakin, mä itsekin valmennan 8-vuotiaita, niin he rakastaa niissä kilpailuja ja siellä olemista. Että siinä on vaan iso vastuu sillä valmentajalla, että miten se asia niin kuin heille tuodaan. Ja meillä on paljon sellaisia hyviä käytäntöjä siellä, että miten niin kuin lapsen tasoisesti se sitten tehdään. Että se on tosi paljon myös valmennuksen osaamisesta kiinni, että miten se onnistuu. Mutta tosiaan yksilöllistä se on. Toiset motivoituu toisesta, mutta kyllä mä sanoisin, että mun oma kokemus vaikka mun noiden pienten kanssa ja oma lapsenkin, hän on 3-vuotias ja hän haluaa juosta olkkarista, ettei sen kilpaa koko ajan. Että kyllä sieltä niin kuin näkyy myös sitä, mutta sitä pitää tukea oikealla tavalla. Mitä ajatuksia muissa tämä kilpailullisuus herättää? En tiedä, oliko muissa lajeissa, mutta ainakin jalkapallossa oli vuosia sitten, vaikka vahvasti nousi tämä tämmöinen kaikki pelaa -kulttuuri. Ja ihan niin kuin sanoit äsken, niin kyllä se pitäisi suoda semmoinen yksilöllinen tapa suhtautua kilpailullisuuteenkin. Eli jotkut lapset tosiaan kilpailee ihan luonnostaan. Ja siinä ei ole mitään pahaa, mutta ainakin, joo, anteeksi kun sanon näin, niin mä olin sitä mieltä, että kyllä se myöskin niin kuin haittaisi tällaista kilpailullisten lasten harrastustoimintaa ja kilpailutoimintaa. Se, että piti kaikille taata täsmälleen saman verran peliaikaa ja niin kuin sekoitettiin joukkueet. Yksilöllisyyttä. Vaikeahan se on tietenkin, kun on joukkueita, joissa on vähintään 20 pelaajaa per joukkue, niin suoda jokaiselle yksilöllistä valmennusta ja urapolkua, mutta niin, näin.
Mun on tuohon melkein lisättävä, että siihen liittyy sanonta, että kaikki pelaaja, kukaan ei tee maaleja. Niin, just näin. Joo, jotain tällaista. Semmoistahan sitä, niin kuin, varsinkin tuommoiset, jotka tuolla tavalla ajatteli niin kuin sinä, niin sanoo tuon niin kuin noin just, että kaikki pelaaja, kukaan ei tee maaleja. Mutta se, että kyllähän niin kuin tuo kilpaileminen, niin sehän on semmoinen asia, että se on hyvin yksilöllistä ja sen pitää niin oikeasti pystyä sallia sitten sitä, eikä sitä tarvitse pelätä. Ja tuo, mitä Outi puhuit siitä menestyksestä ja siihen liittyvistä asioista, niin mun mielestä sekin pitää keskustella ja määritellä, että mikä on menestymistä. Että kyllähän jollekin se, että pääsee pelaamaan, niin se on jo menestys. Se kokee sen menestyksenä, eli sen oma pätevyyden tunteen saavuttaminen on se tärkeä asia. Ja miten se saadaan saavutettua, että kyllä keskusteleminen ja tämmöisten tavoitteiden, ei sillä tavalla tietenkään kuin huippu-urheilussa, mutta tavoitteiden asettaminen sitä myötä, ne asettuu, kun sitä keskustellaan lasten kanssa. Ja se keskustelu on aika keskeinen asia. Joo, kyllä mä samaistun tähän, että se on tosi yksilöllistä. Toiset lapset, niin kuin ne ei halua kilpailla, ne haluaa harrastaa, ne haluaa olla kavereiden kanssa, ja toisille se on niin kuin, se harrastus ei ole mitään ilman sitä kilpailua. Ja sitten jos sä pystyt luomaan sellaiset olosuhteet seuran sisällä, missä niin kuin, jos jotkut haluaa vaan käydä treeneissä, niin sitten ne käy treeneissä ja sitten toiset pelaa, ketkä on niinku niitä kilpailuhaluisempia. Että kyllä sitä niinku, niin pitkälle kuin sitä voi katsoa, niin sitä pitäisi koittaa katsoa yksilökohtaisesti ja luoda jokaiselle lapselle se, niinku, se paras ympäristö hänelle niinku, harrastaa. Ja tässä varmaan juuri myös kodin merkitys korostuu erityisesti, koska siellä se paras asiantuntemus niistä omista lapsista usein on. Tässä on päästy hyvin liikkeelle tämän motivaation syttymisen kanssa ja teemoja, joista voitaisiin jatkaa hyvin pitkäänkin, mutta lähdetään eteenpäin kohti urheilijaksi kasvamisen prosessia. Kun kipinä on nyt syttynyt, lähdetään tutkimaan urheilullisen elämäntavan vaatimuksia ja myös sitä antia, mitä se urheilullinen elämäntapa voi lapselle ja nuorelle antaa, ja tehdään siirtymä videon kautta. Mulle on ehkä aina ollut tärkeää lasten harrastamisessa ja lapsen harrastamisessa se, että mä löydän jonkun asian, joka auttaa mua kasvattamaan mun lapseni murrosiän ylitte. Se on mun mielestä hirveän tärkeä vanhempana ymmärtää ja munkin niinku peilata koko ajan, että mikä mun motivaatio on siihen, että Inka on siellä altaassa. Ja se motivaatio on se, että joku asia tukee Inkaa ehkä sen pahimman murrosiän ylitte ja Inka pysyy niinku terveessä ympäristössä, ohjatussa liikunnassa. Ja niin kuin tietyllä saa tukea sieltä siihen kasvamiseen ja tietyllä tapaa minä myös kasvattamiseen. Että ja se on ehkä semmoinen, mitä niin kuin jää pohtimaan, kun helposti tietysti, jos niin kuin oma lapsi lähtee pärjäämään hyvin, niin sitä jotenkin, sä lähdet tietyllä tapaa vähän elämään ja siihen niin kuin nuoren sitä unelmaa kohti ja nuoren niitä tavoitteita kohti. Ja aina sitten herätellä, että ei, että mun tavoite on se, että mä saan tämän neidin kasvatettua täysjärkiseksi niin kuin aikuiseksi ja että kaikki ne muut tietyllä tapaa kilpailulliset tavoitteet, niin niiden pitää saada olla Inkan omia. Ja mä myös ajattelen sille, että jos mun motivaatio siihen niin kuin esimerkiksi jonkin hyviin tuloksiin tai pärjäämiseen olisi kauhean iso, tietyllä tapaa, että se ohjaisi mun toimintaa, niin mä samalla niin kuin, tietyllä tapaa tukahdattaisin sen niin kuin Inkan mahdollisuuden kasvattaa sitä omaa motivaatiota siihen niin kuin lajiin ja siihen, ehkä siihen huippu-uintiin ja huippu-urheiluun. Et siinä mielessä se on mun mielestä niin kuin, on tosi tärkeä asia, että miettii vanhempana sitä roolia, että miksi mä haluan, että mun lapseni käy täällä tätä lajia harrastaa tai on täällä altaalla viettää aikaa. Niin, kuten tuossa videolla näimme, niin urheilu voi olla parhaimmillaan voimavara, joka kannattelee murrosiän haasteiden yli ja myös näiden haastavien paikkojen yli, mistä äsken puhuimme. Parhaimmillaan urheilu tukee ihmisen omaa autonomisuutta ja tarjoaa perheelle yhteistä tekemistä ja silloin, kun sitä ei niin helposti muilta elämäalueilta löydy. Mutta miten ja mistä syntyy sitten tämmöinen urheilullinen elämäntapa? Mä tarkoitan ehkä sitä elämäntapaa, jossa urheilu on se johtolanka, joka koetaan niin kiinnostavana ja mielekkäänä, että muu elämä ikään kuin sopeutetaan tukemaan urheiluuraa ilman, että se koetaan uhrauksena tai tämmöisenä, niin kuin, että joutuisi luopumaan jostain. Onko se kasvatuksen tulosta vai onko tämmöinen yksilöllinen herääminen sen syynä vai onko se pitempi aikuistumisprosessi vai kaikkia näitä? Miten Sean, esimerkiksi sinun kohdalla,
miten ja missä se tapahtui tämmöinen herääminen siihen, että mitä on urheilullinen elämäntapa ja huippu-urheilun kasvaminen? No, se todellinen herääminen sattui varmaan vasta niin kuin myöhemmällä, ja mä olin ehkä 26-27, mutta siinä niin kuin pikkuhiljaa semmoisia pieniä askeleita otettiin sitä kohti, että mun piti niin kuin 14-vuotiaana mun piti ottaa pieni loukkaantuminen, että mä oikeasti aloin venyttelemään ja oikeasti aloin niin kuin huoltaa kroppaa, ja sitten pikkuhiljaa yleensä se tuli tämmöisten niin kuin pienten loukkaantumisten kautta, sä alat niin kuin miettiä, että hei, että mun kroppa on mun työkalu, että niin kuin tää, niinku, et jos mä haluan pelata, niin tää on 24-7, että niinku 24 tuntia päivässä mun pitää tehdä tätä, ja siihen kuuluu just se ravinto, lepo ja sitten ne treenit ja miten sä hoidat sen. Niin se pikkuhiljaa on tullut, ja mä voisin sanoa, että viimeisimpänä niinku, 2 vuotta sitten mä oon muuttanut elämäntapoja. Ja, varmaan niinku, mä sanoisin ehkä isänä ne isoimmat elämäntavan muutokset tuli silloin, kun tuli omat lapset, koska silloin sulla oli pakko olla rytmi. Jokainen vanhempi tietää, minkälaista se on, kun sulla on pienet lapset ja sä pelaat vielä ammattilaisena, niin sit sä et voi niin kuin enää valvoa yömyöhään, vaan sulla pitää olla ihan tarkat kaikki ajat ja päivät pitää olla aikataulutettu, että sä saat sen niin kuin ruuan ja levon. Mutta se on ollut se tavallaan myös toisen niin kuin rytmi, ja se auttoi tosi paljon niin kuin sitä urheilua. Et se on ollut, niin kuin, mä sanoisin, että se on ollut tämmöinen koko niin kuin aikuisien prosessi. Ja sitä on käyty läpi koko ajan. Saitko sä omasta kotoasi eväitä tähän urheilulliseen elämäntapaan, ja onko siellä jotain semmoista hyvää neuvoa, mitä sä ehkä sitten myös omille lapsillesi välität? No, en mä oikein, tosi vaikea sanoa, että ei se ollut niinku, että ei ehkä silleen niinku, kuitenkin mä haluaisin sanoa, että mun vanhemmat niinku kuitenkin antoi mulle aika paljon tilaa harrastaa. Et se ei ollut semmoista, niinku, että hei, et nyt sun pitää tehdä tätä tai nyt sun pitää syödä tälleen. Tai et siltä kantilta mä sanoisin, että ei, että mä en niinku saanut siltä, niinku, että mä en tavallaan saanut sitä, niinku, sitä elämäntapaohjeet silleen, mutta samalla niinku, sain sen tilan niinku, vähän niinku yrittää ja epäonnistua ja tavallaan löytää itseni ja sen tavan, mikä on mulle oikein. Eli tila oli tärkeä tässä. Mitä ajatuksia tämä muissa herättää? Kyllähän se on semmoinen niinku kehityskaari. Mä muistan, että mä havahduin itse jossain tommosessa niinku lasten teinivaiheessa siihen, että yhtäkkiä ne huolehtii, haluaa itse mennä nukkumaan. Ne miettii aikataulutusta, milloin mä ehdin tehdä läksyt, jotta mä ehdin treeneihin, jotta mä ehdin tarpeeksi myös nukkua. Tai että jos on joku saunailta, niin no en ottanut olutta, koska mä en jaksa sit treeneissä, jos mä otan. Eli semmoinen niin kuin lapsen oma luontainen kehittyminen urheilijaksi ja kasvaminen urheilijaksi tapahtuu jo aika varhain. Ja myöskin sitä kohti, että kyllähän näissä niin kuin urheilijoissa on ihan mielettömiä voimavaroja ajatellen, mitä he vie myöskin sitten siihen urheiluuran jälkeiseen työelämään mennessään. Löytyy palikoita. No, jos jatkan tästä hetken sinun kanssa, koska jos katsotaan ihan näitä käytännön asioita, niin muistan lukeneeni Lauri ja Eero Markkasen äidin kommentti jostain, että siellä pojat söi murrosikäisenä päivässä 100 lihapullaa, että miten teillä montako lihapullaa meni ja mitä vaatimuksia tämmöinen kasvavat, pelaavat pojat aiheutti kodille, teidän kodillenne? Joo, toki ei nyt ehkä varmaan ihan 100 lihapullaa, mutta Markkasen pojista tulikin vähän pidempiä. No musta tuntuu, että mä oon itse maalta kotoisin, maalaistalosta, että semmoinen niinku normaali, terveellinen, monipuolinen ravinto on ollut niinku jotenkin luontaista meidän perheessä. Vähän tyrkyttämällä piti niitä salaatteja ja muita syöttää sinne sekaan, mutta mä ehkä manipuloin myöskin kundit niin kuin osallistumaan itse siihen semmoiseen ajatteluun, että millä ravinnolla jaksaa paremmin treeneessä, tai jos mä tykkään vaan syödä jotain tosi rankkaa, niin mä oonkin unisempi. Mutta myöskin samalla he kiinnostui itse siitä ruoanlaitosta, leipomisestakin, että nyt aikuisena kuulen sieltä, kuinka siellä kokataan monipuolisesti ja jopa leivotaan.
Eli se tuli tämmöisen niin kuin oman innostuksen kautta sitten siinä kyllä vaiheessa. Joo. No tässä nyt, kun päästiin tähän ruokateemaan, niin on puhuttu pojista ja lihapullista ja energiankulutuksesta, mutta entäs sitten asian kääntöpuoli on laje, jossa painonhallinta korostuu esimerkiksi. Voimistelu on varmasti yksi niistä. Haasteena voi olla se, että näissä lajeissa ollaan hyvinkin tietoisia siitä ravinnosta ja se voi johtaa tämmöisen syömisen tarkkailun ylikorostumiseen. Saara, sä valmentajana, sulla on varmaan hyvä tuntuma tähän, miten tärkeää on, että vanhemmat ja valmentajat eivät painosta näissä ravintoasioissa, vaan toimivat ikään kuin sallivalla linjalla tai tukena antavat tilaa, kuten Sean sanoi. Se on ensisijaisen tärkeää todellakin, mikään painostaminen ei varmasti toimi. Että meillä on ollut sellaisena johtotähtenä niin kuin sallivuus, joustavuus, syömisen rentous, sellainen, että niin kuin, kuulostaa tosi hyvältä, mitä teidän perheessä on niin kuin tehty, että lähdetään sitä kautta sitä ravintoa miettimään, että miten kaikki haluaa harjoitella paljon ja kovaa, miten se mahdollistetaan syömällä riittävästi ravinteikasta ruokaa, miten palaudutaan, se vaikuttaa, saadaan tarpeeksi terveitä niin kuin treenipäiviä, että kyllä se sieltä niinku sen kautta ehdottomasti tulee meidänkin lajissa, että et en sillä tavalla niinku näe sitä, että yhtä lailla niitä lihapullia vedetään siellä meilläkin, että et toki taitolaji on niinku sillä tavalla voi olla jossain mielessä kulutukselta vähän pienempi, mutta meillä on toisaalta ihan hirveän pitkät ne treenit, että sitten siinä tulee niinku ehkä perheiden niinku vastuu just siinä, että ravintovalmentajan kanssa just mietitään niitä, että miten ne eväät, kun niitä sitten otetaan mukaan, että ne on riittävät ja monipuoliset. Et sitten meillä on usein niinku just saattaa tulla nuoret niinku suoraan koulusta sinne treeneihin ja treeni kestää 4 tuntia, että siinä niinku varataan aikaa siinä aluksi, että kaikki ehtii varmasti syödä ja sitten voi olla välipalakin siellä välissä ja sitten lopuksi on vielä palauttava eväs, että tavallaan niinku huomioidaan se siinä, että se on tosi tärkeä asia. Kyllä mä näen, että ne meidän urheilijat on ihan yhtä just motivoituneita siihen niin kuin harjoittelemaan sitä oikein niin kuin ravinnon niin kuin sitä käytäntöä sillä tavalla. Ja yhteistyö kotien kanssa sujuu hyvin teillä tässä? Joo, kyllä. Kyllä. Ja vanhemmat on ollut tosi niin kuin tyytyväisiä siitä, että myös heille on näitä ravintovalmennuksen palveluja sit vähän niin kuin ulotettu, että kun he on kuitenkin sit isossa vastuussa meidän nuorten kanssa siitä. Tosiaan ne eväät on aika tärkeässä osassa. No tässä tuli jo muutamassa puheenvuorossa sitten tämän ravinnon lisäksi levosta ja palautumisesta ja kuormittumisesta. Monilla nuorilla vuorokausirytmi ei seuraa aina sitä 24 tunnin kelloa ja myös myöhäiset tai aikaiset harjoitusajat tietenkin vaikuttaa tähän. Ne eivät tue aina optimaalista elämänrytmiä. Minkälaista apua nuori tarvitsee teidän mielestänne arjen aikataulujen suunnitteluun ja onko jotakin hyviä kokemuksia jakoon? Ja itse asiassa tiedän, että tähänkin asiaan Outilla on varmasti jotakin sanottavaa. Joo, me tosiaan 3 vuotta tehtiin tämmöistä tämän urheiluyläkoulutoiminnan arviointia ja seurattiin siinä sitten sekä näitä urheilijoita itseään ja muuten niitä toimintoja ja sitten tehtiin vielä tämmöinen syväsukellus haastattelututkimus näiden nuorten urheilijoiden parissa ja toi on niin tärkeä huomio, että tavallaan siihen arkeen liittyy tosi paljon muutakin aikatauluttamista ja sellaista niin kuin huolehdittavaa kuin ne varsinaiset niin kuin se kouluaika ja harjoitusajat ja se, niin kuin siihen liittyy ne kulkemiset ja kaikenlaista sellaista niin kuin taustatyötä ja ehkä nyt sitten niin kuin vanhemmilla on tärkeä rooli siinä taustatyössä juuri, että mitä kaikkea siinä pitäisi ottaa huomioon päiväaikana ja mitä meille nyt ehkä tuli esiin semmoista konkreettista, mikä oikeastaan tässä tulikin jo äsken sanottua, niin yksi asia on niin kuin läksyt ja kokeisiin lukeminen, eli ehkä tarvitaan vähän apua siinä, että missä kohtaa arjessa on se hyvä aika tai miten voisi tehdä hyvän rutiinin siihen, että milloin läksyjä tehdään minäkin päivänä ja milloin sitten varataan aikaa siihen kokeisiin lukemiseen. Ja sitten toinen tärkeä teema, mistä jo tässä muut sanoikin, niin mitä siinä erityisesti näistä nuorten haastatteluissakin tuli esiin, niin se energian saanti, eli pitää syödä paljon, kun harjoitellaan, käydään koulua, että
vanhempia tarvitaan kuin siihen avuksi. Ja tuo oli hyvä, kun tuli tuossa esiin, jos on niin kuin vanhemmillekin sitä niin kuin ravintovalmennusta tai ehkä semmoisia ohjeita ja vinkkejä, että mitä sinne reeneihin sit pakataan mukaan, niin varmasti auttaa asiaa. Mutta että huonosti menee reenit ja koulukin, jos energiat on vähissä. Eli ihan tämmöisiä yksinkertaisia asioita tai semmoisia perusasioita, mitä näissä meidänkin selvityksissä tuli esiin. Liittyen yksi tärkeä asia on juuri tämä nuorten ylikuormitus tai uupuminen. Siitäkin on paljon puhuttu myös julkisuudessa. Pitäisikö puhua mieluummin alipalautumisesta ja siihen vaikuttavista asioista? Reijo Jylhä, sä oot pitkän linjan valmentaja vielä kestävyyslajissa, jossa harjoittelu voi olla hyvinkin kuormittavaa jo nuoruusiässä. Mitä näkemyksiä sulla on tähän kuormituksen ja palautumisen suhteeseen, ehkä siihen, mitä kodit vois sillä rintamalla tehdä? No, rajat ja rakkaus on ensimmäinen asia. Eli vanhempien pitää asettaa rajat lapsille, että milloin mennään nukkumaan. Ja se on ensimmäinen asia, että jos untaituu yössä riittävästi, niin silloin peli on jo menetetty. Ei auta, vaikka söisi kuinka paljon, jos ei ole nukkunut riittävästi. Sitten jos on nukkunut riittävästi, niin seuraavaksi syö riittävästi, että energia riittää. Ja sen jälkeen ruvetaan vasta harjoittelemaan. Eli harjoittelemaan ei pääse ennen kuin on nukuttu ja syöty. Ja siitä tulee se niin kuin lähtökohta siihen. Ei, mä näen, että sitten taas mitä Solki sanoi, että ei, jos niin kuin oikeasti saa leikkiä ja on mielekästä tekeminen, ylikuormittumista ei tule ollenkaan. Että sitä niin kuin se oikeastaan se... Jos sitä motivaatio itsellä on tehdä sitä asiaa, ja, niin sitä aikaa jää ihan riittävästi siihen palautumiseen, jos nämä rytmit, muut elämärytmit on niin kuin kohdallaan. Että se on yksinkertainen yhtälö, mutta se vaatii vanhemmilta semmoista niin kuin, vähän tuota samaa, että täytyy laittaa se omaakin aikataulu oikein. Että sun pitää mennä itse huolehtia kans nukkumaan menemisestä ja kaikista ruokailusta ja asioista ja elää se perhe, elää sitä urheiluelämää arjessa. Niin silloin se kuormittuminen oikeastaan, niin ei sitä tule. Varsinkin jos puhutaan pojista, jotka on tuossa murrosiässä, niin se, kun alkaa hormonitoiminta niin kuin kasvamaan ja siinä alkaa niin kuin testosteronia muodostuu kehossa enempi, niin ei sitä pysty niin paljon harjoitellakaan, ettei se, niin kuin se kuormittus tule. Mieto joskus sanoo, että mä käytän mieton sanontaa, että täytyy harjoitella sillä tavalla niin paljon, että testosteronit ei tule housuihin. Tässä vanhaa hiihtoviisautta siis. Todellakin varmaan asian juuri näin kuin sanotte, mutta entä sitten tämä psykologinen puoli tai henkinen puoli? Nuoria innostaa ja samalla kuormittaa moni muukin kiva asia kuin se harrastus tai urheilu. Että siellä voi olla muita harrastuksia, koulua, kavereita. Vanhempana ehkä kesätyöpaineita, muita yksilöä kiinnostavia asioita, niistä voi tulla kuitenkin sitä kuormaa ja stressiä, vaikka nämä elämäntavat sinänsä olisivat kunnossa. Niin minkälaisia keinoja nuorten stressin hallintaan te olette edistäneet, Sara? No, meillä on tärkeässä osassa totta kai psyykkinen valmennus, että meillä on varhaisen erikoistumisen laji ja meillä pitää aika ne niin kuin pienenä jo tällaisia taitoja harjoitella, niin ihan lähdetään sieltä yläkouluikäisistä sitä, että niin kuin sitä oman jaksamisen ja sen kautta niin kuin vireystilat ja muut tällaiset niin kuin tunnetaidot ja tällaiset tulee niin kuin isoon rooliin, mutta myös sitten ihan sen valmennuksen kautta mä koen, että se sellainen tietynlainen viikkorytmitys ja myös sen niin kuin puhutaan paljon kokonaisvaltaisesta valmennuksesta, niin kuin just näiden niin kuin muidenkin asioiden huomioiminen, että se lapsi on kokonaisuus, että tämä urheilu on nyt vain yksi osa sitä, että mahdollistetaan esimerkiksi tietynlaisen rytmityksen avulla niin, että joinain viikkoina on enemmän aikaa vaikka kavereille tai sille koululle ja se tiedetään, että tuolloin on niin kuin ennakoitavissa se, että nyt tällä viikolla treenataan tosi paljon ja ensi viikolla on sitten vähän vähemmän, että tavallaan huomioidaan sitä, eikä vaan valmentajana tai seurana katsota sitä niin kuin meidän lajin näkökulmasta, vaan kokonaisuutena, että se on tosi tosi tärkeää. Mä ehkä ajattelen tai muistelen näin, että meillä taisi lapset olla siitä onnekkaita, että sieltä löytyi myös niin kuin ne kaverit sieltä saman harrastuksen parista. Et ei tullut semmoista kauheata dilemmaa tai stressiä siitä, että mun pitää nähdä kavereita jossain muualla, kun ne löytyikin siitä samasta toimintaympäristöstä. Joo, mä haluan sanoa vielä, toi rajat ja rakkaus oli niin hyvä oikeasti. Mä mietin sitä kanssa, että nämä oli ehkä niinku
jos mä mietin, niin no ehkä tärkeimmät asiat, mitä mulla oli just se nukkumaanmenoaika. Mm. Sitten se, että niinku, et säännölliset ruokaa, että silleen, et niinku epäsäännöllisen säännölliset, että oli ne aina kuitenkin, että okei, treenit, saattoi heittää niitä johonkin, mutta kuitenkin, että oli nämä. Ja sitten ehkä niinku se stressinhallinta, niin siinä ehkä korostuu se, mistä me puhuttiin aikaisemminkin, on se, niinku, se avoimuus. Mm. Että sulla on se rytmi on tärkeä, että sulla on se järjestys ja te käytte sitä läpi, mutta myös se, että se, niinku, et asioista pystyy keskustelemaan vanhempaan kanssa ja käymään läpi, että se on se tuki ja turva, että jos mikään vaivaa, niin sitten pystyy keskustelemaan sen kanssa ja ehkä sen jälkeen sitä järjestystä voi muuttaa ja sieltä voi ottaa vähän pois ja katsoa, niin kuin, että mikä se on, mikä stressaa tällä hetkellä. Mm. Myöskin oppia ne keskustella sen lapsen kanssa, että mitkä on hänen tapansa purkaa sitä stressiä. Onko se jollekin lukeminen, onko se jollekin musiikin kuuntelu tai jotain muuta, niin sitten tukea sitä myöskin. Mm. Mun mielestä mä siirryin takaisin tähän oppilaitosikään urheilijoiden kanssa 10 vuotta sitten, reilu 10 vuotta sitten, niin se, mikä oli isoin haaste, oli se, että kun toiselle asteelle urheilulukioon tuli urheilijoita, niin niillä oli tosi isoja haasteita selviytyä siitä arjesta. Ja nyt mä koen, että tällä hetkellä se, millä tavalla tämä toiminta on edennyt viimeisen 10 vuoden aikana, se on kehittynyt hirveästi siinä, että me ollaan lisätty ennen kaikkea ensimmäisessä vaiheessa niiden yläkouluikäisten omaa tietoutta ja sitä kykyä keskustella asioista. Kun mulla ainakin tuli semmoinen kokemus, että yläkouluikäiset osas paremmin asettaa tavoitteita kuin maajoukkueen hiihtäjät jo. Ja siihen liittyy tämä koulutus, eli nämä kasva urheilijaksi oppaat ja ne materiaalit, ja nyt sitten kun on tullut kehity huippu-urheilijaksi materiaalit, ja nyt on kasvata urheilijaksi vanhemmille vielä. Eli Olympiakomitea on tehnyt tosi hyvää työtä viimeisen 10 vuoden aikana tuottamalla niin korkealaatuista materiaalia, joka edesauttaa ja helpottaa vanhempia myös ja valmentajia ja myös sitten totta kai avaa tuon avoimen keskustelun, että kun siellä on, tulee jo aika vaikeita kysymyksiäkin vanhemmille sen takia, kun ne on niin valveutuneita ne nuoret sitten, kun ne on päässyt kiinni siihen. Eli tieto on lisääntynyt ja on päästy tällä sektorilla eteenpäin, mutta silti voi olla, että maallikon ja ihan asiat tuntevankin korviin kuulostaa siltä, että urheilijan elämäntapa ja siihen kasvaminen on vaativa asia. Ja usein urheilijalta sitten kysytäänkin sitä, että mistä urheilija on joutunut luopumaan urheilun takia, mutta mä itse olen ainakin sitä mieltä ja yritän kertoa sitä omille lapsille, että ei siinä mistään joudu luopumaan, vaan siinä pikemminkin saa kaikkea kivaa, mutta mitä ajattelette tästä kysymyksestä? Eikö se ole vähän hassua, että urheilulliseen elämäntapaan liitetään aina ajatus uhrauksista? Mä tiedän, että Outi siellä on nostanut käden jo pystyy hyvä aika sitten, niin anna mennä, Outi. Joo, kiitos. No tämä oikeastaan liittyy vähän tuohonkin, mitä hetkinen pannaan Stassu vielä alas. Liittyy oikeastaan tuohonkin, mitä vähän aikaisemminkin kysyit, että kun monta muutakin asiaa elämässä sattuu yhtä aikaa. Mä luulen, että tämä uhrautumispuhe johtuu ehkä osin niin kuin siitä, että yhteiskunnassa on aina sellaiset tietyt niin kuin normit, mitä ajatellaan, että mikä on tavallista elämää tai miten elämän pitäisi mennä ja mitä asioita siihen kuuluu. Ja sitten jos urheilijan elämä tai urheilijuus, urheiluharrastaminen on siitä normista vähän poikennut, niin sitten se on tulkittu niin kuin tämmöisenä uhrauksena, että ei ole saanut ihan sitä, mitä muut sen urheilun takia. Mutta että ehkä nyt nykyään sitten kumminkin tämmöisen kulttuuriyksilöllistymisen myötä ajatellaan enemmän, että elämä on niin kuin valintoja. Että tässä voi valita erilaisia elämäntyylejä ja elämäntapoja. Ja tämmöinen brittiläinen sosiologi Anthony Giddens on jotenkin hyvin sanonut, että we have no choice but to choose. Eli ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin valita. Ja silloin niin kuin urheileminen on yksi elämäntapa valinta, missä sitten jotkut toiset muutkin elämäntapa valinnat. Ja ehkä se vähän onkin niin, että varmaan medialla on ollut oma osansa vähän tämän dramatiikan tuomisessa ja tämmöisen uhrautumispuheen, tai ehkä on ajateltu, että se sankaruus syntyy osin siitä, että on tosi kurinalaista ja sellaista elämää, mutta sitten kun lukee urheilijoiden haastattelua, vaikka esimerkiksi Auli Pekkala on tehnyt väitöskirjan tästä niin kuin urheilupääomasta ja muuta, niin ei,
ei ehkä urheilijat sit itse niinkään niinku tämmöistä uhrautumispuhetta tuota, vaan nimenomaan niitä valintoja ja sitä, mitä urheilusta on saanut, niin painottaa enemmän. Tässä tällä studiossa, Sean, oletko joutunut tekemään uhrauksia vai miltä tuntuu nyt, ja olet päässyt kansainväliselle tasolle ammattipelaajaksi? No mä luulen, että se on just niin kuin Outi sanoi tuossa, että se on niin kuin, kun se on valinta, kun sä teet jotain, siihen kuluu paljon aikaa. Ja jos et sä ole siinä maailmassa, niin se näyttää siltä, että sä et niin kuin tee niitä niin kuin yhteiskunnan normaaleja asioita, niin silloin se tuntuu just uhraukselta. Mutta jos se on se elämä, minkä sä oot valinnut ja sä haluat elää sitä, niin silloin se, niin kuin, silloin se ei ole uhraus, vaan se on jotain, millä sä niin kuin annat kaikkea. Se, niin kuin se on tavoite sulle ja se on sun elämäntapa silloin. Niin, niin kyllä se aika yksiselitteisesti on mun mielestä ainakin tälle. Mä otan tuosta kiinni kanssa, koska pari vuotta sitten, kun mä olin joskus, Martti oli 20 vuotta ja se oli voittanut nuorten maailmanmestaruuden. Me käytiin semmoinen keskustelu, jossa mä piirsin sille tämmöisen niin sanotun elämänkaaria. Tuossa on opiskelua ja tuossa on ehkä seurustelua ja tuossa on niin kuin urheilua. Ja urheiluun on nyt tässä aikaikkuna, jossa voi tehdä sitä. Että nyt on mahdollista tehdä se valinta. Ja Martti teki sen valinnan silloin ja nyt sitten kun ura loppui ja se Martti teki semmoisen jäähyväisvideon tuonne Facebookiin siitä omasta urastaan, niin se oli hyvin niin kuin sillä tavalla koskettavaa minulle ainakin isänä sen takia, että kun Martti totesi siinä, että yhtäkään päivää en vaihtaisi pois. Että kaikki on ollut niin hyvät kuin huonot päivät on ollut tärkeitä ja ne on ollut semmoisia, jotka on kasvattanut ja sanoi, että ja on ollut hauskaa koko sen huippu-urheilu-uran ajan. Että on ollut, niin kuin, vaikka on täysillä panosta, niin on ollut hauskaa samalla. Ja mun mielestä se, että ei silloin ole, niin kuin, ei tuu sitä tunnetta, että olisi mitään uhrauksia. Mm-hmm. Sitten taas, että mikä on normaalia? Että kuka sen saa määrittää? En mä tiedä. Et tosiaan, valitkoon jokainen sen tien, minkä haluaa. Niin se uhraus tulee, ehkä se tulee siitä niinku kurinalaisuudesta tai siitä, että sä et niinku voi lepsuilla ja niin sä tavallaan niinku sä uhraat ehkä niinku sit sun vapaudesta, kun sä oot niin kurinalainen urheilija, niin ehkä se tulee jotenkin niinku siitä sitten. Niin sitä mä just mietin, että mitä tavallaan, mitä sillä kaikella ajalla sitten tekisi, että mitä se vaihtoehto tavallaan sitten, että niinku, et se, että mitä niinku varmaan meille kaikille on se, että mitä kaikkea siitä saa, niin se on niin valtava ja se niinku, että nuoruusvaiheessakin, vaikka se on sit kans raskasta, mutta että ne kaikki, silloinhan haetaan myös suuria tunteita ja halutaan elää niinku myös isosti ja tavallaan, että mikä muu on parempi kuin se, että sä lähdet sun kavereiden kanssa viikonlopuksi pelaamaan tai kisoihin, sä elät siellä sen kaiken niinku, mahtavat fiilikset ja pettymykset ja kaiken sen, että niinku, voiko olla parempaa? Mun mielestä ei. Tässä aika hyvä kiteytys tähän, mitä kaikkea urheilu voi sitten myös antaa. Mä muistan, että pituushypyn MM-pronssimitalisti Tommi Evilä on sanonut osuvasti aikanaan, että jokainen pystyy treenaamaan 4 tuntia vuorokaudessa kovalla asenteella, mutta vaan harva pystyy olemaan ne loput 20 tuntia niin kuin pitää. Ja hänen kohdallaan tämä oli se asia, minkä oivaltaminen oli niin kuin avain urheilijaksi kasvamisessa. Ja tämä, eikö niin, että tämä kertoo aika paljon siitä, että kodilla on kuitenkin massiivinen rooli, jossa 20 tuntia vietetään siellä kotona ja 4 tuntia treeneissä tai tietenkin osa myös koulussa, mutta että ehkä tämä korostaa, että niitä urheilijaksi kasvamisen tapoja on monia, mutta kotoa se täytyy tulla se tuki siihen oman tavan löytämiseen. Kyllä, joo. Ehdottomasti niin kuin juurikin se oma tapa, että joillekin se 20 tunnin ajatteleminen niin kuin tosi suunnitelmallisesti on se, mikä niin kuin toimii. Osa sitten, osalle toimii rennompi, joustavampi suhtautuminen, niin kuin näin, mutta et missään lajissa ei varmaan semmoinen niin kuin ylikontrollointi tai pingottaminen ole se niin kuin avain mihinkään, että rentous ja joustavuus siinäkin ja semmoinen niin kuin yksilöllisyys ja niin kuin olen sanonut monta kertaa, niin se vuorovaikutus ja asioiden yhdessä pohtiminen, että miten se 20 tuntia olisi juuri sinun kohdalla niin kuin se, että se tukee sitä uraa. Ihan tässä tulee mieleen, että pitääkö huolestua
suoriuduimmeko tästä nyt niin kuin pitää, tuliko se 20 tuntia oikein käytetyksi ja muuta, mutta en mä tiedä, hyvin kävi, elimme mukana. Joo, mä sanoisin vielä tohon, että jos se niinku, että siis tosi henkilökohtaisesti mulle, mutta jos se on niinku tosi niinku ihan niinku ylitarkkaan se 20 tuntia laitettu silleen, niinku, että mitä mä saan tehdä milloin, niin silloin se saattaa käydä vähän stressaavaksi, että mä tykkään niinku ruoankin suhteen, ehkä mä käytän tämmöstä niinku 90-10 tämmöistä asetelmaa. Jos mä 90% ajasta syön niin kunnolla ja niin pitää, niin sit mä voin vähän lintsata silloin tällöin, koska niin henkisesti se antaa mulle semmoisen edun, että mä oikeasti jaksan, että mä en niin repsahda missään vaiheessa. Niin se on ehkä niin kuin, mitä mä oon löytänyt omalla uralla, mikä on auttanut mua. Mutta eikö juuri niin, että silloin sä käytät sen 20 tuntia itsesi kannalta optimaalisella tavalla, kun sä ajattelet noin. Ja tässä korostuu myös tämä yksilöllinen puoli. Olisiko tähän teemaan vielä jotakin havaintoja tai ideoita? Me siirrymme vielä seuraavaan teemaan kohta, mutta tuleeko mieleen jotain kodin roolista tämän urheilullisen elämäntavan oppimisessa? Tässä on ollut aika monipuolisia asioita elämäntavan tukemiseen ja meidän tosiaan seuraava aihekokonaisuus on sitten vielä jäljellä, eli urheilijan kaksoisura. Jos ei ole tähän hetkeen mitään, niin voi heittää yhden jutun. Sanoa nyt tai myöhemmin. Joo, täällä kun ollaan urheiluvanhempain illassa, niin vinkki TV:n puolelta, että TV1:llä alkaa ensi sunnuntaina 21.05 on kuin kentän laidalla 8-osainen draamasarja. Todella draamaa, tunteita laidasta laitaan. Ainakin taustatietoja kun luin, niin tuli mieleen, että millainen taisteleva porukka siellä kentän laidalla olevat vanhemmat voivat todella olla, vaikka sieltä kentältä joukkueesta löytyisi sitä urheiluhenkisyyttä. Areenaan koko sarja tulee jo perjantaina. Ja tässä yksi tärkeä teema myös ehkä vanhemmaksi kasvamisesta. Kyllä. Otetaan se toisessa vanhempainillassa. Nyt mennään todella seuraavan teemaan, joka on urheilijan kaksoisura, ja mennään siihen videon kautta. Vanhemman rooli on tukea tätä nuorta urheilijaa hänen pyrkimyksissään. Meillä se tukeminen on hyvin, hyvin arkista, eli pestää pyykkiä, kuljetetaan lasta harjoituksiin ja harjoituksista takaisin, ollaan välillä pelimatkoilla mukana ja sitten katsotaan ruoka- ja juomapuoli, että se on kunnossa. Tässä kuitenkin sitten, kun nuorella on tavoitteena kilpaurheilu ja pyrkimyksenä sitten pärjätä siinä, niin välillä tulee sellaisia intensiivisiä hetkiä, jolloin sitten huomio on hyvin paljon ja energiaa on hyvin paljon siellä urheilun puolella. Niin meillä sitten niin kuin ne keskeiset keskustelut, mitä ollaan nuoren kanssa käyty, niin liittyy sitten, että silloinkin pitäisi jaksaa tehdä läksyt ja lukea kokeisiin. Mun mielestä se ei ole itsestään selvää, että hyvä urheilija olisi hyvä opiskelija, mutta sen ei tarvitse olla niin, että ne sulkisi toinen toisiaan pois. Itse näen niin, että urheilu on hyvä tapa harjoitella elämää varten, oppia pitkäjännettyisyyttä, tavoitteellisuutta, oppia voittamaan, oppia häviämään, mutta sitten ei sillä kustannuksella ainakaan meidän perheessä, että voisi unohtaa sitten sen koulunkäynnin kokonaan. Joo, mä luulen, että niin kun aina vaikeina aikoina, korona-aikoina, jotka on vaikeita sekä lapsille, opettajille, valmentajille että vanhemmille, niin tällainen niin kuin oma aloitteisuus, vastuuntunto, jotka on asioita, jotka voidaan ajatella, että ne liittyy sitten urheiluun ja kilpaurheiluun, niin voisi edesauttaa sitten näitä nuoria ihmisiä myös pärjäämään tällaisessa niin kuin oma-aloitteisemmassa toimintaympäristössä. Niin, urheilijoiden kohdalla puhutaan usein urheilun ja muun elämän yhdistämisestä ja sitä nimitetään usein kaksoisuraksi, jossa korostuvat urheilun ja opiskelun tai työuran yhdistäminen ja tasapainottaminen sekä myös arjen suunnittelu urheiluehdoilla. Taas tältä studiosta vähän kommentteja tähän, millainen on teidän näkemys tästä asiasta, millainen on toimiva kaksoisura, onko tarpeen tehdä urheilua ja muita asioita täysillä yhtä aikaa vai voiko niitä jaksottaa ja lomittaa, laittaa vaikka peräkkäin, niin että ihmisille rakentuu tämmöinen toimiva elämäura urheilu ja muiden asioiden tasapainon suhteen. Reijo, sulla on kokemusta nyt myös urheiluakatemian koordinaattorina, jossa roolissa joudut varmasti näitä koko ajan miettimään, niin mitä ajatuksia sulla tästä?
Itse asiassahan sä luettelit ne vastaukset äsken kaikki. Pikkusen menisin siihen kysymystä jopa laittaa siihen. Mä oon kuunnellut, mitä sä puhut. Niin mä... se nimittäin, se on niinku entistä enempi tänä päivänä niinku myös yksilölajeissa Suomessa mahdollista, että minä en ole vain hiihtäjä. Vaan että se on myös sallittua olla kaksoisuraa, että valinta on, että minä olen urheilija nyt tällä hetkellä, keskityn urheiluun. Ja sitten joustavasti urasiirtymä tulee sinne siitä seuraavaan vaiheeseen. Ja taas sitten toisille ei sovi se ollenkaan, jollekin on sopiva se, että opiskelee koko ajan jonkin verran ja urheilee. Ja se suhde on niin kuin semmoinen, että se on niin yksilöllinen, että mikä sopii kellekin ja sitä pitäisi kunnioittaa tässäkin. Että mä, niin kuin varsinkin kun on ollut talvilajien urheilijoiden kanssa tekemisissä, niin on vain vähän niitä hiihtäjiä, jotka pystyy samanaikaisesti opiskelemaan ja ammatikseen urheilemaan. Ja se johtuu ihan siitä, että kilpailukausi on 200, tai se on niin kuin talvikausi, joka alkaa marraskuussa ja loppuu huhtikuussa. Ja opiskeluaika yleensä on tänä päivänä vieläkin korkeakouluissa Suomessa, niin se on niin kuin se aika, milloin on se opiskelun aika. Ja jos sä oot jossain reissussa koko ajan, melkein maailmankapissa tai muualla kierrät, niin pitää olla aikamoinen niin kuin, motivaatio, että samanaikaisesti opiskelisi sillä tavalla, että se ei häiritse toinen toisiaan. Mm. Mutta ei poissulje kokonaan. On meillä semmoisia, jotka on taas vähän liian fiksuja myös siihen hiihtämiseen ja silloin niiden pitää täyttää sitä aikaa myös opiskelemalla sitten ja se on niiden niin kuin oma valinta ja se on niille taas yhtä niin kuin tärkeä valinta, että mun mielestä tämä yksilöllisyys tässäkin, sen huomioiminen on tosi tärkeä. Musta on hienoa, että on jo niin kuin yläaste, lukio, ajan oppilaitoksia, esimerkiksi Pohjois-Haaka, Märsky täällä, oppilaitoksia, jotka on niin kuin hyviä yhdistämään nämä molemmat. Eli ymmärtävät urheilijan, kasvavan urheilijan uravaatimuksia, kilpailullisuutta, mutta osaavat myöskin niin kuin vaatia sen koulun suorittamista, opiskelemista. Eli mä koen, että niissä osataan aika hyvin tasapainottaa tuota tekemistä. No, sä oot käynyt tota uraa sekä Suomessa että Yhdysvalloissa. Mitä ajatuksia sulla? No siis, jos on semmoinen koulu kuin Mäkelärinteen lukio, niin se luo sulle niin hyvät mahdollisuuksia opiskeluun. Ja sitten kun sulla on niin kun ne treeniolosuhteet siellä koululla, niin se mahdollistaa sen, että sä pystyt treenaamaan monta kertaa päivässä, vaikka sä olisitkin niin kun seurajoukkueessa. Ja nehän on vienyt sitä vielä eteenpäin tällä hetkellä, kun se on se koripalloakatemia. Et kyllä tämmöiset, niin kun sä luot tämmöisiä olosuhteita, niin kyllä se niin kun edesauttaa sitä, että sä pystyt niin kun tekemään sitä kaksoisuraa. Mut Reijo sanoi hyvin, että se on yksilöllistä ja jossain vaiheessa se tulee ehkä se valinta, että joillakin se voi olla se, että hei, että sille ei vaan riitä aikaa ja resurssit opiskella samaan aikaan. Ja sitten sinun täytyy miettiä, kuinka pitkä sun urheilijaura on, että aiot sä nyt panostaa siihen täysillä ja lähdet sä opiskelemaan myöhemmin. Et mulla oli tämä valinta edes Mäkelärinteen jälkeen, että mitä mä aion tehdä. Ja mä valitsin Yhdysvallat, koska mä sain urheilustipendin ja siellä on taas se mahdollistettiin, että pystyy opiskelemaan samaan aikaan ja urheilla. Niin se oli täydellinen paikka mulle niin kuin kehittyä ihmisenä, mutta myös niin kuin kehittyä urheilijana. Outi, sulla on taas tassu pystyssä. Anna mennä mielipiteitä. Joo, kiitos. No toi on hyvä pointti, mitä Reijo sanoi, että se niin kuin yksilöllisyys tässäkin on se niin kuin avainsana. Mutta sitten niin kuin kannattaa tosiaan ehkä nyt siellä kotona vanhemmatkin, kun on, niin mietti, että nyt niin kuin tämä pelihän tavallaan niin kuin muuttuu aika paljon siinä urheiluuraa aikana. Eli yläkoulu on tietenkin osa peruskoulua ja sitten on ne toisen asteen opinnot eli lukio tai ammattikoulu ja sinne on tehty näitä hyviä niin kuin kaksoisuran ratkaisuja, että pyritään juuri tukemaan sitä urheilu- ja opiskeluyhdistämistä ja niin kuin tavallaan ympäristö niin kuin huolehtii paljon myös siitä, että saadaan se niin kuin toisen asteen opinnotkin tehtyä. Mutta sitten tavallaan, kun siirrytään siitä sitten vielä niin kuin opiskelemaan korkea-asteelle, niin sittenhän niin kuin asiat sillä tavalla niin kuin tulee vähän monitahoisemmaksi, että toisaalta siihen vaikuttaa se opiskeltava ala, eli
pystyykö sitä kuinka joustavasti sitten tekemään vaikka etänä tai joustavasti eri aikoina, että se ei ole juuri siinä kilpailuaikana, että opiskelualathan vaihtelee hirveästi sen suhteen, että paljonko se tarvitsee sitä läsnäoloa. Ja sitten toisaalta juuri tämä laji, että missä lajissa ollaan mukana ja minkälainen se lajin ympäristö on ja paljonko siihen sitten liittyy esimerkiksi leiritystä ja niin kuin sellaista. Eli tämä tavallaan joudutaan kyllä siellä perheessä sitten katsomaan aina niin kuin ihan tapauskohtaisesti, että miten nyt sitten tämän meidän nuoren kohdalla tämä asia mahdollisesti voisi järjestyä. Saara, sulla on laji, jossa käytännössä urheilijoiden läsnäolo on koko ajan tärkeä ja ilman kaikkien läsnäoloa on vaikea treenata ja valmentaa. Miten te olette ratkaisseet tämän asian yhdessä kotien kanssa? No meillä on nyt tosi paljon hyviä kokemuksia tästä urheiluyläkoulusta ja sitten toisen asteen myös, että meillä on ehkä vähän erityinen siinäkin mielessä, että meillä tosiaan se huippu saavutetaan jo aika niin kuin nuorella iällä, niin meillä korostuu juurikin myös niin kuin ala-asteiden merkitys jo siinä, että jos on mahdollista siihen yhdistää niin kuin urheiluala-astetta ja sitten erityisesti niin kuin yläkoulu ja sitten lukio, että ne on niin kuin ihan avainasemassa. Meillä on tosiaan niin kuin sanoin, aika isot treenimäärät, niin sitten että pystytään niin kuin sitä aamutreeniä hyödyntämään ja tosiaan, että se koulu joustaa ja ymmärtää ja se on semmoinen, niin kuin puhut siitä ympäristöstä, että se on semmoinen, mikä tukee sitä urheilijan elämää. Mutta tosiaan meillä on niin kuin keskittynyt sillä tavalla, että isoissa kaupungeissa toimii tämä urheiluakatemia hyvin, että me sitten niin kuin siellä on niin kuin hyödynnetään niitä, että meillä ei ole sellaista varsinaista mitään valmennuskeskusta, mihin me ohjattaisiin urheilijoita, vaan meillä on sitten niin kuin isoissa kaupungeissa. Mutta erittäin suuressa roolissa ja ollaan niin kuin tyytyväisiä sitä, että on selkeästi kehitystä siinä tapahtunut. Reija. Kyllähän Suomi on kuitenkin maailman mittakaavassakin aika edistyksellinen tässä urheilun ja muun opiskelun yhdistämisessä. Ja nyt ollaan niin kuin yläkoulu vaihe kehitetty todella, niin kuin ollaan päästy pitkälle. Toinen aste on ollut pitkään jo semmoinen niin kuin urheilulukioiden osalta, että siellä on niin kuin se valmentautuminen ollut tosi hyvin mahdollista. Ja nyt tämä korkea-asteen eli huippuvaiheen niin kuin, tämmöinen opinnollistamisen mahdollisuus monilla aloilla, eli me pystytään niin kuin varsinkin ammattikorkeakoulun puolella tällä hetkellä, niin me pystytään opinnollistamaan aika paljon sitä osaamista, mitä tulee myös urheilusta. Ja se on se, mitä nyt ollaan edistämässä tällä hetkellä seuraavien vuosien aikana varmasti meidän järjestelmässä eniten. Eli on aika paljon semmoisia asioita, joita ei voi oikeastaan paremmin opiskellakaan muussa kuin siinä urheiluympäristössä, mutta sitä ei ole vaan opinnellistettu sitä asiaa, että siellä on niin kuin todellakin nyt minusta semmoinen hieno vaihe lähdössä liikkeelle, jolla me pystytään tulevaisuudella entistä kilpailukykyisempiä Suomi myös maana kansainvälisesti sitä kautta. Tässä on nyt tullut tämmöistä niin kuin järjestelmäanalyysiä ja todettu, että Suomessa asiat melko hyvin toimii ja tukee, mutta jos sitten mennään vielä siihen kodin rooliin, entä sitten, kun se nuori itse tekee niitä valintoja, sanoo, että minä haluan panostaa nyt täysillä tähän urheiluun ja satsata vain siihen ja muiden asioiden aikaan myöhemmin, niin voisiko kotoa tulla siihen kannustusta millä tavalla, miten Anna-Liisa teillä, missä vaiheessa pojat päätti, että nyt tämä on se ura, mitä me? No, mitä Sauli oli 19, kun lähti Ruotsiin ja varmaan siinä about-vaiheessa sitten päätti, että nyt mä lähden kattoo, mihin rahkeet riittää. Leo taas varmaan siinä vaiheessa tuumi, että jos toi pääsee ammattilaiseksi, niin mä kans. Ihan varmasti. Ja lähti omaa tietään sitten ekaksi Rovaniemen kautta Hollantiin ja Ruotsiin. Että onhan sitä kunnioitettava, jos lapsi selkeästi tai nuori selkeästi kokee, että hän haluaa nyt satsata tähän. Musta niinku, en mä tiedä, olisiko mulla ollut äitinä oikeuttakaan sanoa, että no et varmaan. Taisin Leolle sanoa, että Rovaniemelle et lähde ennen kuin se lukio on käyty.
ennen kuin se valkolakki on päässä. Ja lakin kanssa hän sinne lähti. Eli joo, jotain pieniä rajoja, ohjeistuksia, varmaan sitä keskustelua voi ylläpitää. Eli aika ajoin kysellä, että oletko miettinyt ja how about, olisiko tämmöinen kiinnostavaa ja oletko kuullut tämmöisestä. Että niin kuin pitää sitä mielenkiintoa yllä myöskin, että jossain vaiheessa se urheiluura myöskin loppuu, että oletko miettinyt mitä sitten. Ehkä pieni kevennys tuohon vielä, kun Martti kans siirtyi Rovaniemelle opiskelemaan ja yhteiskuntatieteelliseen ja sitten johtaminen oli se. Ja sitten äitinsä kysyi, että mitä se semmoinen on, niin Martti sanoi, se on niin kuin Uno Turhapuro. Hän leikkii edelleen opiskellen. Eikö se ole? Unohan oli johtaja. Niin, kyllä. Tässä on tullut kuitenkin selväksi, että kun tämmöinen huipputavoitteinen nuori rakentaa sitä uraa, se muuttuu intensiivisemmäksi ja nuori saa tukea seurasta, akatemiasta, kotoa. Ja sitten tulee ehkä se muutto toiselle paikkakunnalle, jopa ulkomaille, niin vanhempien tuen tarve ei varmaan siihen lopu, vaan se on aika kattava silloinkin ja lajeissa erilainen eri lajeissa. Minkälaista tuki on näissä muutostilanteissa? Mitä tukea esimerkiksi on, kun sä päätit, että nyt mä lähden ulkomaille, niin mitä, oliko kodin tuki siinä vaiheessa edelleen tärkeä? Joo, ja kyllä mä uskon, että siinä, että se työ tehdään varmaan niin kuin ennen sitä lähtöä, se suurin osa siitä työstä, että niin kuin, et sä oot niin kuin siinä vaiheessa valmis lähteä. Et mä olin kuitenkin 19-20, kun mä lähdin sinne, että eikä ollut tuota FaceTimea vielä, niin oli vähän, vähän erilaista, että mäkin olen sen ikäinen, mutta kyllä siinä niin kuin, itse mun on vaikea kuvitella nyt, kun omi lapsi sitä tilannetta, niin kuin, että sulla niin kuin, sä tavallaan niin kuin valmistat sun lapsia siihen, mutta sitten kun se hetki tulee ja sä lähet, ja kyllä siinä oltiin kaikki niin kuin palinssissa, mutta siinä on varmaan niin kuin vanhemmalla se vaan, niin kuin, ehkä se on viimeistään se paikka, missä sun pitää vähän päästää irti ja sitten niin kuin vaan niin kuin luottaa siihen työhön, mitä sä oot jo tehnyt siinä vaiheessa ja lähettää matkaa ja olla silleen, että hei, niin kuin, aina voi tulla takaisin, aina voi puhua ja aina voi tietysti soittaa ja aina voi keskustella asioista ja vaan antaa se luottamus mukaan. Kyllähän kaikissa perheissä se lopulta avaa sen oven ja lähtee maailmalle. Lähteekö ne Kuopioon vai lähteekö ne tosiaan Italiaan tai Jenkkilään? Eli ne lähtee eri paikkoihin. Eli se yhteydenpito on ihan hirveän tärkeä, mutta kyllä se yhteys täytyy tosiaan luoda jo siellä aiemmin kotona. Näissä, kun teillä on kummallakin tuommoinen ammattilaislajit, koripallo ja jalkapallo. Sitten on pakko sanoa, että meillä on edelleen Suomessa, niin varsinkin yksilölajeissa, niin se tilanne, että kyllä vanhemmat maksaa lasten huippu-urheilusta vieläkin aika ison osan. Että kyllä vanhempien rahallinen tuki tulee olemaan niin kuin yksilölajeissa on erittäin merkittävä. Siis liiankin merkittävä on niin kuin sillä tavalla, että ei ole niin kuin tukijoita, mutta vanhemmat on Suomen suurimmat sponsorit ja silloin ei olla pelkästään yläkouluikäisiä, vaan vielä ihan niin kuin sinne voi sanoa, että 30 ikävuoteen asti, niin vanhemmat on siellä taustalla tukemassa lasten huippu-urheiluuraa. No, tässä Reijo ottikin esille tämän kriittisen vaiheen aikuiseksi kasvamisen ja kodin myös taloudellisen tuen siinä vaiheessa. Outi, sulla on tähän asian kommentti. No joo, mä olin oikeastaan kommentoimassa tuohon, että Sean sanoi tuossa hyvin, että tavallaan työ tehdään niin kuin jo ennen sitä siirtymää. Eli tämähän on niin kuin tosi niin kuin semmoinen haastava vaihe ihmisen elämässä. Niin kuin Anna-Liisakin sinä sanoi, että niin kuin kaikki lapset muuttaa joskus pois kotoa. Ja siinä kohtaa pitää valita sitä ammattia ja muutetaan ehkä eri fyysiseen ympäristöön, perhesuhteet muuttuu, asun ehkä yksin tai alan seurustelemaan, mutta sitten niin kuin urheilussahan siinä tapahtuu myös se muutos, että no tässä on ollut niin kuin siirtyminen sit ulkomaille, mutta sitten tavallaan tulee myös se niin kuin siirtyminen juniorisarjoista kohti aikuisten sarjoja ja pelihän muuttuu siinä mielessä, että juniorisarjoissa on se 1-2-3 ikäluokkaa, joita vastaan ollaan niin kuin kisaamassa. Aikuisten sarjoissa sitten onkin 10-15-20 ikään kuin se parhaimmisto siellä. Ja
sillä tavalla niin kuin, joutuu urheilullisestikin niin kuin eri ympäristöön. Eli ehkä niin kuin toi, että työ tehdään niin kuin ennen sitä siirtymää, niin varmaan niin kuin ehkä vanhemmille tai vanhempana tärkeää olisi niin kuin valmistautuminen siihen jotenkin niin, että yritetään niin kuin hahmottaa, että mitä kaikkea tässä muuttuu ja miten niistä muutoksista sitten selviää. Ja tietysti se talousasia on siinä sitten yksi asia, joka varmasti vaakakupissa painaa, mutta sekin on taas niin sellainen tietyllä lailla niin kuin vähän tilanteista riippuvainen tekijä, että sekin sitten joudutaan niin kuin perheessä miettimään ja katsomaan, että mikä se tilanne sitten on. Tässä on tullut puhetta näistä siirtymävaiheista ja kahdesta urasta, kaksoisurasta ja myös yhdestä urasta urheilun parissa monia näkemyksiä. Varmasti tämmöiselle matkalle mahtuu paljon sellaista, mistä voi oppia myös muihin asioihin, niin kuin Anna-Liisa tuossa vähän viittasitkin. Jos tosiaan sitten kilpauran rinnalla tai sen jälkeen haluaa tehdä urasiirtymää muille elämäurille, mitkä teidän mielestä on ne taidot, jotka urheilusta voi ottaa mukaan ja siirtää sitten muuhun elämään? Tähän jotain. Anna-Liisa, sä aloitit tämän keskustelun vähän aikaisemmin. Mitä joo, on eli silloin mä jo sanoin, että kyllä ne varmaan niin kuin sellaiset ominaisuudet, että sä osaat kantaa vastuuta, sä oot aika organisaatiokykyinen, järjestelmällinen, sä oot luotettava, pystyt sitoutumaan pitkäaikaisiinkin tavoitteisiin. Niin, onhan aika hienoja ominaisuuksia kenelle tahansa työhön pyrkivälle tai mihin joo, tahansa ammattiin kanssa, pyrkivälle. Että se on se, että kun siinä urheilussa siinä tulee se tavoitteellisuus, pitkäjänteisyys, sä osat tavoitteen johonkin ja sä niin kuin sit se jaksat niin kuin treenaa sen ja jaksat tavoitella sitä pitkään aina. Sitten niin kuin sellaista asiat kuin kritiikin vastaanottaminen urheilussa, että urheilussa sanotaan niin kuin tosi suoraan asiat, että jos sä et tee jotain hyvin, että miten sun täytyy tehdä sitä. Tällaisia asioita, niin kuin, mitkä on ihan helposti mun mielestä sellaisia asioita, mitkä siirtyy niin kuin urheilun jälkeen niin kuin sen seuraavaan vaiheeseen sun elämässä, työelämään. Että siellä on niin kuin paljon asioita ihan varmasti. Niin kuin aineensietokyky. Nimenomaan, joo. Koska mä en tiedä kuinka monen ihmisen työssä, että jos sulla on huono päivä, niin seuraavan päivän niin kuin lehdissä sua haukutaan siitä, että miten huono päivä sulla on. Niin se on niin kuin eri paineensietokyky. Tai jos mä mietin mun omaa uraa tuolla Euroopassa ja mulla on muutama huono peli alla, niin sitten niinku, saat miettiä sitä, niinku, että onko mulla tätä työpaikkaa enää kohta, että tässä tarvii vähän paremman pelin kohta. Niinku, tämmöiset niinku, paineet siitä, nämä on ihan, niinku, ne on aika kovat silloin. Kun Miten te näette Reijo ja Saara? Reijo pohtii. Tässä tuli totuuksia pelkästään Reijan suusta kummallakin. Se oli, siis onhan se niin, että jos kääntäisin sen näin päin, että jos olisin yrityksen johtaja ja palkkaisin työntekijöitä itselleni ja mulla olisi valta ja voima tehdä sitä, niin kyllä mä niin kuin ottaisin urheilijoita, joilla on muuten se ammattitaito kuitenkin sitten olemassa. Niin se on niin iso plussa sille ammattitaidon lisäksi se, että on ollut huippu-urheilija tai on ollut tavoitteellinen urheilija, ei tarvitse olla huippu-urheilija, kun on tavoitteellisesti kilpaurheilija ollut. Että kyllä se on niin kuin iso plussa. Mä en tiedä, CV:ssä kannattaisi aika voimakkaasti niin kuin urheilijoiden itsensä nostaa esille se omaan urheiluuran merkitys ja yrittää sitä kautta myös tuoda sitä esille, että mitä kaikkia sieltä on, että monta kertaa se ehkä jää liian vähälle huomiolle se oma korostaminen myös CV:ssä. Mitä Saara, sinä opetat nuorille urheilijoille ja ihan lapsillekin tärkeitä taitoja urheilussa, mutta varmasti myös elämässä. Mitä sä nostasit niistä? No tässähän tuli ihan supertärkeitä juttuja. Ja tosiaan, mutta yksi taito ehkä se niin kuin myös näiden taitojen tunnistaminen ja niiden sanallistaminen. Ja tässä oppaassahan on vähän sitä, niin kuin, että miten niitä sitten käännetään sinne CV:n kielelle niitä taitoja, mitä on oppinut siellä urheilun parissa. Mutta ehdottomasti myös tosi tärkeä taito, tämmöinen niin kuin itsearviointi, pystyt katsomaan itseäsi ja omaa toimintaa. Ja sitten nämä vuorovaikutustaidot, että niitähän harjoitellaan läpi sen, niin kuin sen muiden urheilijoiden ja sitten niin kuin niiden sun valmentajien ja sen koko yhteisön kesken. Että se on varmasti tosi iso asia. Outi sieltä linjoilta.
Joo, kyllä tutkimustenkin mukaan niin kuin urheilusta voi ottaa tämmöistä, tai on mahdollista saada monia tämmöisiä niin kuin siirrettäviä elämäntaitoja, eli taitoja, joita voi sitten siirtää toisille aloille. Mutta ehkä on tärkeää huomata sekin, että se urheileminen, niin se on myös se niin kuin urheilupääoma sellaista, jota voi elämässä sitten sen itse urheilemisen jälkeen käyttää. Että eihän se niin kuin tavallaan elämän alueena niin kuin pääty johonkin umpikujaan, kun urheileminen ehkä loppuu. Että monista urheilijoista tulee sitten niin kuin johonkin toisiin urheiluammatteihin, ehkä niin kuin valmentajiksi tai urheiluhallintoon, järjestöihin, töihin tai sitten ihan liikunta-alan yrittäjiksi, liikuntapaikkoihin, liikunnan opettajiksi tai urheilututkijoiksi tai mitä vaan. Et sehän on niin kuin tavallaan hieno asia, jos sitten se intohimo, mikä on ollut siihen urheilemiseen, jos sitä voi sitten käyttää niin kuin läpi elämän ja tehdä sen parissa sitten töitä muutoin. Tämä oli tärkeä viesti. Tähän on hyvä tavallaan paketoida tämä, että on mahdollista myös luoda yksi elämänmittainen ura urheilussa, jossa vain sitten roolit vaihtuvat. Mutta otetaan tässä ihan loppuun vielä kaikille tämmöinen kiteyttävä kysymys. Ollaan puhuttu tästä kodin roolista ja siitä, että mitä tässä matkan varrella vanhempien vastuulla on, niin mitä te ajattelette, miten sen kodin roolin kiteyttää? Kasvaako joku urheilijaksi vai kasvatetaanko siihen? No mä voin sanoa, että voi, että ihan varmasti voi kasvattaa urheilijaksi, mutta silloin mä en mene takuuseen siihen, että minkälaiset ne välit on vanhemman ja sen lapsen välillä. Että sanotaan, että se on ehkä tätä perhedynamiikkaa ajatellen, se on ehkä parempi, että luodaan se kasvuympäristö. Lapsi ja nuori saa itse kasvaa siihen. Eli luodaan kasvuympäristö ja annetaan tilaa. Mitä sitten, Anna-Liisa? Niin, kyllä mä jatkan tai toistan melkein omaa itteeni, että kyllä se niin kuin yhdessä kasvamista täytyy olla. Ja tietysti vanhemmat myöskin just tukee sen nuoren omaa kasvua, jotta se vuorovaikutus säilyy edelleen, sit kun vanhemmista tulee isovanhempia ja heidän lapsensa pyörii jaloissa jo. Kasvuympäristö. Kyllä mun mielestä se on myös niin, että ympäristö, johon kuuluu sitten se sosiaalinen ja fyysinen. Ja vanhemmat on osa sitä sosiaalista ympäristöä. Ja siinä on keskeinen rooli on tuo tukeminen nimenomaan. Mutta se, että ei tule sitä, että sitten se kasvattaminen nousee sieltä semmoiseksi, että siitä menee välit pahimmillaan sitten vanhempien ja lasten välillä. Että voihan se urheilu pahimmillaan aiheuttaa myös sitä. Mutta että tuen, tässä oli hyviä mielipiteitä. Joo, erityisesti kolahti tämä yhdessä kasvaminen siihen, että sillä tavalla sitä lasta kuunnellen, kuulostellen, herkällä korvalla, mihin sitä, sitten sitä kasvua tavallaan tuetaan. Onko Outilla loppuun vielä kiteytystä? No joo, toihan on tavallaan hyvä näkökulma, että mitä tuossa Sean toi esiin, että tietyllä lailla niin kuin kasvattaminen siihen urheiluun ei välttämättä sitten ihan onnistu, vaan se on sitä kasvun tukemista, mutta voihan joskus olla niin, että vanhempi nimenomaan niin kuin toivoisi, että johonkin ihan muille aloille keskityttäisiin ja semmoista, niin varmaan sitten se juuri se siinä keskitiellä oleminen ja sen niin kuin lapsen ja nuoren oman niin kuin toiveiden kuuntelu ja siinä sitten tukeminen olisi se tärkeä asia, oli se sitten urheilua tai mitä vaan muuta. Tähän meidän täytyy tänään päättää, vaikka varmasti mielipiteitä ja näkemyksiä olisi ja niitä olisi kiva kuunnella, mutta suuret kiitokset keskustelusta Outi Aaressola, Sean Huff, Reijo Jylhä-Saara Kuusinen ja Anna-Liisa Tilus. Ja kiitos myös kaikille lähetystä seuranneille. Keskustelu jatkuu varmasti monilla foorumeilla. Keskusteluun liittyvät materiaalit ovat ladattavissa Olympiakomitean nettisivulta www.olympiakomitea.fi. Ja paikallistasolla myös urheiluakatemiat ja seurat järjestävät tukea ja toimintaa perheille ja vanhemmille urheilijaksi kasvamisessa ja kasvattamisessa. Tsemppiä ja voimia meille kaikille urheilevien lasten vanhemmille. Pidetään kipinä elossa, sillä lopulta kaikki alkaa kipinästä.